TV7 katsojat, tulkaa katsomaan ohjelmaamme, mitä on tapahtumassa pian. Tämä on kolmas, an anteeksi, neljäs ohjelma äh, tässä ohjelmasarjassa ja vieraan Anni, asiantuntija vieraanani Markku Vehlo. Tervetuloa Markku. Kiitoksia. Äh, tässä käyn hiukan läpi tätä ikään kuin kertauksena näitä kolme aikaisempaa ja mehän käsittelimme aikaisemminkin Joelin kirjaa. Ja tämä nyt tällä kertaa olemme Joelin kirjan kolmannessa eli viimeisessä luvussa. Ja joissakin vissiin käännöksissä on neljä kirjaa, mutta sama sisältö. Joelin kirjan päämääränä on varoittaa Juudan kansaa Jumalan tuomioista – joka kohtasi sitä sen syntien vuoksi ja kehoittaa ihmisiä palaamaan Jumalan luo. Nimi Joel tarkoittaa Herra on Jumalani. Joel kirjoitti kirjan noin 835-796 ennen Kristusta. Juudan kansa oli vaurastanut ja muuttunut itsekeskeiseksi ja huolettomaksi. Se piti Jumalaa itsestään selvyytenä ja oli alkanut palvoa epäjumalia ja tehdä syntiä. Hyvät katsojat, eikö tämä tunnu kovin samanlaiselta kuin nykypäivän Suomessakin? Joel varoitti kansaa siitä, että tällainen elämäntyyli toisi väistämättä tuomion. Kansa siis palveli epäjumalia Niinpä ensimmäisessä luvussa kerrotaan, miten Jumala antoi tapahtua heinäsirkkavitsauksen, kuivuuden, katovuosia ynnä muuta sellaisia vitsauksia. Kansa tarvitsi Jumalan ankaraa varoitusta, jotta se, jotta se pelastuisi. Tähän kuningas joan johdolla hän suostuikin. Se sai kuulla vanhan testamentin merkittävimpiä lupauksia pelastuksesta hengenvuorotuksesta ja siunauksista. Rohkenen sanoa, että juuri tätä me tarvitsemme myös mm. Suomessa. Joelin profetiat kuvaavat useita eri ajanjaksoja, kuten monet muutkin profetiat. Kirjoittamisajan hetki oli, oli se ensimmäinen, niin kun jo aikaisemmin viittasin, vitsaukset. Sitten oli seuraavana aivan lähitulevaisuus. Ja kolmantena oli vihollisen hyökkäys. Ja seuraavaksi tuli seurakunta-aika, jota aikaa me kristityt tällä hetkellä elämme maailmassa. Siinä oli keskeistä moraalinen opetus ja lupaukset pelastuksesta ja hengen Herran päivä, kansojen tuomio maan päällä ja tuhatvuotinen valtakunta ja viimeisenä tulevaisuudessa Ää, oli varoitusta Israelilla, mutta sitten tulee tämä iankaikkinen pelastus. Ja tässä jaksossa käsittelemme pakanakansojen tuomioita ja jos aikaa riittää, niin tulevaisuuden lupauksia juudalle ja Jerusalemille, mutta myös meille kristityille. Ennen kuin sinä, Markku, käyt opettamaan tästä Joelin kirjan kolmannesta ja viimeistä luvusta, niin me käymme kuuntelemaan presidentti Kallion nimellä olevaa rukousta Christopher Strengin tulkitsemana. Vaikka rukouksen tekijästä onkin erilaisia käsityksiä, minulle rukouksen sisältö on tärkeämpi kuin sen tekijä. Kun te rakkaat katsojat nyt kuunteleette tuon rukouksen, olkaa itsekin rukouksen hengessä, että me saisimme kaikki yhdessä olla Jumalan erityisen siunauksen alla ja että opetus voisi avautua meille kaikille. miksi kerskaamme sinun voitostasi? Pahuuden henkivaltoja vastaan, joiden vaikutukset ovat joka päivä sanoin ja kuvin julkisuudessa nähtävissä. Herra, Sinä voit varjella ihmiset saatanalliselta eksitykseltä. Herra, armahda meitä. Auta meitä, Pyhän Henkesi, kautta ryhtymään. Elämässämme taistelun syntiä vastaan. Ja olemaan kestäviä, Tee Te meidät kansamme keskellä merkiksi sun vapahtavasta arvostasi. Täytä meidät niin sinun rakkaudellasi, että tulemme kuulihaisiksi käskillesiin. Rakkautesi olkoon meissä se voima, joka voittaa pimeyden vallat kansassamme. Oi Jeesus, rakkautesi olkoon meissä se voima, joka voittaa pimeyden vallat kansassamme. Herra Jeesus Kristus, hva kemoyn me son kotta sí sí hemme Muhammad kanssamme Minua aina koskettaa tämä, kun mä kuuntelen. Siinä tulee sellainen pyhyyden ja rakkauden henki ja juuri se, että se rakkaus voittaa pimeydet kansassamme. Siinä on se avain, koska Jumala on pallo, aurinko ja kirkkaus. Mä sain tänään tässä iltapäivällä tuota ja haluan lukea sen teille. Tämä on viime yönä tämä henkilö, joka sen minulle lähetti. Niin, niin tuota, en saanut hänen puolin yhteyttä, en voi sanoa hänen nimeänsä, mutta, mutta se on kuitenkin tähän aikaan minusta aika hyvä. Ja mä luen sen ihan tässä nyt paperista. Olin valveilla ja koin, että Pyhä Henki alkoi opettamaan minua. Matteus 25, 1-13, 10 neitsyttä, 5 viisasta ja 5 tyhmää. Kaikki nukkuivat kun kuului huuto. Sulhanen saapui, menkää häntä vastaan. Kaikki heräsivät, myös tyhmät. Pyhä sanoi, että huuto on jo kuulunut. Minä kysyin hämmästyksissä, miten niin? Hän sanoi viitaten Matteus 24.13. Kun nämä kaikki tapahtuvat, niin tietäkää, että ylkä tulee. Pyhä sanoi, että kaikki uudesti syntyneet ovat kuulleet tämän huudon ei tule enää muuta huutoa. Käsky kuuluu nyt. Menkää häntä vastaan. Tyhmillä ei ollut öljyä astiassa, vai lampussa. Öljy ei riitä. Menkää ostamaan. Nyt on kysymys, kuka istuu sinun sydämesi valtaistuimella? Sinäkö vai Jeesus? Oletko antanut kokonaan sydämesi ympärileikattavaksi maailmasta? Haluatko vielä pidättää itsellesi jonkin osan? Jeesus ei tule hallitsemaan väkisin. Yritätkö vähän antaa tuolin reunaa ja kutsua häntä istumaan viereesi? Ei hän tule. Valta on luovutettava ehdoitta ja kokonaan. Kun luovutamme valtaistuimen, pyhä henki alkaa tehdä meissä puhdistustyötä. Ja näin pyhittää meidät ottamaan enemmän Jumalan kirkkautta vastaan korvamme alkaa paremmin kuulemaan pyhän hengen ohjausta elämässämme. Näin öljy alkaa kerääntymään astiaan. Kun luovutus on kokonaan tehty, Herra kastaa meidät vielä tulikasteella. Sen myötä Jeesus, Jeesuksen ylösnousemusvoima asettuu asumaan sisimpäämme. Siitä räjähtää heti valtava herätys. Sitä mukaan, kun tulikaste tapahtuu, Jeesuksen läsnäolo meissä vetää ihmisiä ympärillemme. Sairaat parantuu, ihmiset valtaa voimakas Jumalan pelko, ihmisiä pelastuu, vapautuu. Kukaan ihminen ei saa tästä kunniaa, vaan Jeesus itse toimii kauttamme. Minne ikinä me menemme, ihmiset tungeksivat ympärillemme koska taivasten valtakunta on tullut lähelle. Me olemme sen valtakunnan kantajia, Kristus meissä. Nyt pitäisi kaiken lähteä Herraa vastaan, kohtaamme yläilmoissa. Tämä oli tuore viime yön antama profeetia ja mitä tämä sanoi sinulle? No se mun mielestä aika hyvin kuvastaa sitä, mitä me ollaan täällä keskusteltu, että kun se Jumalan herätyksen aalto tulee, mistä Joelin kirjan toinen luku puhuu, tai jossakin raamatussa se kolmas, kolmas, luku, niin, niin se kertoo juuri siitä, että silloin tulee parannus uskovien keskelle ja, ja silloin tulee juuri tämä voima sen niiden ylle, jotka Herra odottavat, he saavat uuden voiman. Mä, mun henkeni kyllä yhtyy tuohon sanomaan, että se on ihan, ihan samansuuntainen kuin sekin, sekin mistä me ollaan, ollaan puhuttu täällä jo kolme, kolmeen eri otteeseen. Joo, ja tämä on nyt sitten tämä viimeinen eli kolmas luku, ja, ja tuota, me käydään tässä sitä nyt tämän ohjelmaajan läpi, ja, ja tuota, mistä Markku lähet liikkeelle? Joo, tämä on kolme kasikäännöksessä, mitä mä käytän, niin kolmas luku ja esimerkiksi Raamattu kansalle, raamatussa tämä on neljäs luku. Ja joissakin englanninkielisissä käännöksissä tämä on neljäs luku, että katsojille vaan tiedoksi tämä. Martti tuossa alussa niin kuin Joelin kirjan profet, tai tämmöisen historiallisen sanoman, niin nyt mä haluan lyhyesti kerrata Joelin kirjan profetaalista sanomaa. Ja siinä Joelin kirjan ensimmäisessä luvussa se sanoma viittasi hätään. Se viittasi silloin jo Joelin aikana nälänhätään ja mutta minä näen myöskin Joelin kirjassa tämän syvyyden, profetaalisen syvyyden. Ja se profetaalinen syvyys puhuu siitä, että tulee aika, missä me olemme eläneet, että tulee maailmanlaajuinen nälänhätä, Jumalan sanan nälänhätä, mistä Aamoksen kirja kertoo 8.11. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, Herra, jolloin minä lähetän nälän maahan, en leivän nälkäänkä veden janoa, vaan Herran sanojen kuulemisen nälän. Eli mehän eletään semmoisessa kaudessa, että paljon on kirjaviisautta, paljon on tietoa, tietoa, mutta nyt tarvitaan profetaalista sanomaa. Profetaalista sanomaa Jumalan sanasta ja tarvitaan niitä uskovia, jotka laittaa lamput kuntoon. Ja tämä lampujen kuntoon laittohan on juuri sitä, että on yhteys varaasti ja varaastiassa on öljyä. Öljyä, se viittaa yhtey yhteys pyhän henkeen ja siitä virtaa siihen lamppuun. Lamppu kuvaa Jumalan sanaa, mutta se kuvaa myöskin ihmisen henki on Herran lamppu. Se kuvaa myöskin, että se, se eh, hengen voima lisää sitä Jumalan kirkkautta meissä, että me ymmärretään Jumalan sanaa. Niin Joelin ensimmäinen eh, luku kertoo nimenomaan tästä nälän hätästä, että Jumalan kansa, eli hengellinen ja fyysinen Israel, seurakuntahan on hengellinen Israel, niin kärsii suuresta hengellistä kuivuudesta, ja se on suuri merkki, tämä luopumus, luopumus laaja-alainen luopumus, mistä me ollaan aikaisemmin puhuttu siitä, että, että Jumalan, Jumalan kansa ei ole tällä hetkellä siinä sellaisessa tilassa, missä sen tulisi olla, mutta tähän Jumala tulee nimenomaan puuttumaan. Ja Joelin kirjan ensimmäisessä luvussa kutsutaan Jumalan kansaa paastoamaan ja huutamaan Herraa avuksi. Ja sillä Herran päivä on alkamassa. tämä on Joelin kirjan semmoinen keskeisin sanoma. Herran päivä alkaa. Valmistautukaa. Valmistautukaa, että se ei ole mikään, mikään, iloinen päivä tälle maailmalle. Se on tuomioiden päivä, mutta uskoville se on hyvä päivä, koska Herra ilmestyy. Herätyksen henki tulee ja ne, jotka Herra odottavat, saavat uuden voiman. Aivan. Joelin kirjan toisessa luvussa kehotetaan puhaltamaan pasunaan Sionissa, sillä sielunviollisen armeija hyökkää ja saa aikaan suuren luopumuksen maan kansojen keskuudessa. Ja tämä luopumus tietysti näkyy tänä nälän hätänä, eli Jumalan sana ei avaudu enää samalla tavalla kuin on aikaisemmin avautunut ihmisille, kun oli enemmän Herran pelkoa. Jumalan pelko ja kunnioittaminen on kadonnut hyvin pitkälle, sen takia Joelin kirjan sanoma on myöskin se, että aurinko pimenee ja kuu pimenee. Ja niin kuin me katsottiin aikaisemmin, niin psalmien kirja sanotaan, että Herra Jumala on aurinko ja kilpi. Eli auringon pimentyminen viittaa profetaalissa mielessä siis siihen, että Jumalan totuus kätkeytyy. Ja kuu, joka kuvaa taas seurakuntaa, joka tulisi heijastaa auringon valoa tälle maailmalle, niin myös kuu pimenee. Ja, ja sen tähden Joelin kirja tätä sanomaa toistaa yhä uudelleen. Aurinko ja kuu kävät mustiksi, tähdet kadottavat valonsa. Ja, ja tämä on niin kuin tärkeä varoituksen sanoma meille tämän ajan uskoville, että nyt, jos koskaan meidän tulisi kaikesta sydämestämme antautua Herralle ja erottaa aikaa Hänelle, tutkia Hänen sanansa ja huutaa, että Pyhä Henki auta mua herkistymään Sinun äänellesi ja opetella kuuntelemaan Jumalaa. Ja nyt tämä sieluvillisen armeija, joka hyökkää toissa luvussa, niin se nimenomaan saa aikaan sen, että vihollinen on ottanut ihmisiä hallintaansa. Ja monet monet on, on etääntynyt toisistaan, tullut hajannusta seurakuntiin, tullut uskovien keskenestä kahinaa. Ja on ollut tämmöisiä suuria erilaisia ryhmittymiä, missä hyökätään toisia vastaan. Tämä kaikki on niin kuin todella paha asia, ja uskovien tulisi olla yhtä, ja rakkauden tulisi olla keskeinen asia. Aivan. Mutta jos ajatellaan sitä, minkälainen luopuminen on ollut Euroopassakin ja Kyllä. laajemminkin, mutta puhutaan nyt vaikka Euroopasta ja Suomesta, niin, niin, niin e, e, on ehkä vain muutamia prosenttia, jotka täyttää mitat, eli koko sydämisesti uskoo Jeesuksen Aivan. toimiseen mukaan. Eikö siinä ole annettu siimaa viholliselle hirveän paljon, ja, ja kun me tiedämme, että Vihollinen on vaan paha. Kyllä. Eli tämä vihollisarmeija on ollut tehokas. Mm. Todella tehokas. Se on, se on tullut, hyökännyt sisään ikkunoista, niin kuin täällä sanotaan. Ja, ja, ja niiden edessä maa vapisee, taivaat järkkyvät, aurinko ja kuu käy mustiksi. Eli tämä vihollisen joukon tulo sai aikaan nimenomaan sen, että, että tämä Jumalan, totuus Jumalan sanasta on hämärtynyt. Aivan. Ja, mutta hyvä sanoma Joelin kirjassa on se, täällä toisessa luvussa... Ja 18, että Herra alkoi kiivailemaan maansa puolesta ja, ja säälimään kansansa ja antoi syyssateen ja kevätsateen ja kasvatti itselleen salassa omaa armeijaansa. Aivan. Ja mä todella toivon katsoja, että sinäkin kuulut tähän Jumalan äh, kätkettyyn armeijaan, joka nousee. Ja, ja Herra on antanut näiden vuosien aikana iloa ja riemua jokaiselle ja niin kuin tässä profetiassa luit Aivan. juuri, niin on monia monia, jotka ovat heränneet ja lähteneet ylkää vastaan, laittaneet suhteensa sanaan kuntoon, suudet pyhäenkeen kuntoon, alkanut kuuntelemaan hiljaisuudessa Jumalan ääntä, niin kuin psalmi 37,7 sanota, hiljenny Herra edessä ja odota häntä. Herkisty, sananlasku toinen luku, herkistä korvasi viisaudelle. Eli tämä toinen luku, jakeet 18 siitä eteenpäin, niin se on louduttava sanoa, että Herra on antanut salassa salassa ja, ja, on antanut kurnaltaisia viiniä ja öljyä ja Jumalan sana on avautunut monille, vaikka onkin suuri luopumus, niin samalla on Jumala kasvattanut omaa armeijaansa, joka ei ole alistunut tähän luopumukseen. Ja se on mahtava asia. Ja tämän pitkän kasvatuskauden jälkeen, niin sitten tulee tämä ja 28, joka on joissakin käännöksissä Kolmannen luvun ensimmäinen ja näiden jälkeen minä olen vuodattava henkeni kaiken lihan päälle. Eli tämä on se viimeinen herätyksen alta, joka tulee, missä tässäkin puhuttiin. Tämä, tämä on niin kuin valtava niin ilosanoma. Tämä on, on niin unta-näkevää se, kun Herra muutti siihen, niin kohta. Kyllä, ne jotka Herraa odottavat. Että jos, jos sinä vaan katsoja olet sellainen, että sä, se Herra on puhunut sulle, että pian tulee se sadonkorjuu ja pian tulee se herätys ja, ja Jumala tulee nostamaan sinut ja, ja Jumalan henki laskeutuu sinun yllesi tulikasteena ja, ja voimavaikutuksena ja sinunkin, ää, sinulle annettu lupauksia, että sun lähiomaisesi ja sukusi pelastuu, niin, niin se aika on todellakin nyt lähellä. Se on aivan oven edessä. Ja sen tähden tämä Joelin kirja, vaikka tässä on tämmöinen niin kuin katastrofisanoma, Herranpäivät, tuomioiden sanoma, niin siinä on kuitenkin samalla se sanoma, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Se on, se on val valtava se on, toivo. Se on, se on valtava ja se on pysyvä Jumalan tapa toimia. Kyllä, joo. Ja nyt me voidaankin mennä sitten tähän kolmanteen lukuun tai neljänteen lukuun, niin kuin sanoin jo tois, jossakin raamatu, raamatuissa, ja käydä lävitte tätä aika lailla jae jakelta, että mistä tässä on kysymys. Tässä on siis eri tason sanomia. Tässä on sanoma Israelille ja tässä on myöskin sanoma seurakunnalle. Ja seurakunnan, sanoma seurakunnalle vaatii profetaalista syvyyttä sanan tulkinnassa ja, ja siihen, siihen, pyhä henki antaa viisauden. Sillä katson niinä päivinä ja siihen aikaan, kun minä käännän Juudan ja Jerusalemin kohtalon, minä kokoan kaikki pakanakansat Joosafatin laaksoon ja käyn siellä oikeutta niiden kanssa kansani ja perintöosani Israelin tähden. Eli kun Herranpäivä alkaa, kaikki kansat tuomitaan. Ja nimenomaan, mutta Jumalan kansan kohtalo kääntyy. Eli Herran päivä on, on synkeyden, sankan, sumun, pilven, eh, tuhon päivä jumalattomille ihmisille, mutta Jumalan kansalle, Israelille ja seurakunnalle se on aikakausi, jolloin kohtalo kääntyy. Kerrotko Markku, missä on Josafatin laakso? Joo, tämä Josafatin laakso, jos me ajatellaan tätä, niin se nimi tarkoittaa Herra tuomitsee, tai herra kokoaa tai herran tuomion laakso. Monet uskoo että se viittaa tuohon Kitronin laaksoon. Se Kitron tarkoittaa synkkää tai sameaa. Se on niin kuin öljymäen, missä Jeesus rukoili opetuslasten kanssa ja temppelin vuoren niiden välissä. Ja ja öljymäki symbolisoi Kristuksen paluuta koska Sakarian kirjassa 14.4 kuvataan, kuinka Kristus astuu alas ja öljymäki halkeaa kahtia ja näin poispäin. Ja sitten tämä temppelivuori kuvaa niin kuin tuhatvuotisen valtakunnan hallintokeskusta. Eli tämä on se, niin kun, mitä monet ajattelevat, että tämä on se Joosafatin laakso, mutta me voidaan myöhemmin mennä sitten tähän, että mitä se tarkoittaa seurakunnan kohdalla, koska siinä on ihan oma sanomansa seurakunnalle. Mutta jos me mennään tässä vielä Tähän ajatukseen, että, että Herra kääntää Juuden Jerusalemin kohtalon, niin ne tuomiot tulee kansoille sen mukaan, miten ne on kohdellut Jumalan kansaa Israelia. Mutta mä väitän näin, että tuomiot tulee myöskin sen mukaan, miten kansat on kohdellut uskovia, Aivan. hengellistä Israelia. Aivan varma, koska mehän olemme Aivan. Kristuksen ruumis. Aivan. Totta kai, jos kansat on, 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 on vainonnut Kristuksen ruumista, niin myöskin Herran ö, tuomiot tulevat. Ja jokainen tuomitaan, niin kuin ilmestyskirjan viimeinen luku kertoo, tekojensa mukaan. Jos katsotaan tätä päivää tänä päivänä, niin on sanonut 400 miljoonaa kristittyä uskonsa takia vainottuja. Mm, jos katsotaan taas Joo. sitten. Israel ja antisemitismi ei ollut koskaan näin suuri kuin se on tänä päivänä, Aivan, eli, eli tuota, tämmöiset prosessit on käynnissä. Tämmöinen prosessi on käynnissä, ja mä ajattelen näin, että jokainen, joka rukoilee ja pyytää Jumalalta tämmöistä viisautta, Jeesus sanoi jo fariseuksille aikoinaan, että te, te tunnette noin ajanmerkit, mutta te tunnette, minkälainen sää on tulossa seuraavana päivänä ja näin poispäin, mutta te ette ymmärrä sitä, että mitä tässä kaudessa tapahtuu, koska Jumalan poika seisoo heidän edessään, eivätkä he tunnistaneet sitä. Ja tämä sama vaara voi olla nyt näinä viimeisen aikoina, kun tämä herätyksen henki tulee, että aito Jumalan henki ja herätyksen henki tulee, mutta jälleen kerran, kun ei valvota tilaa, niin voidaan jopa nousta sitä vastaan. Entä jos Jumala tekee semmoisia ihmeitä yhtäkkiä, mitä hän ei ole tehnyt koskaan aikaisemmin? Joku voi sanoa, että hetkinen, että ei tämmöisiä ole tehty aikaisemmin, ei tämä voi olla Herrasta. Niin sen takia on tärkeää valvoa valvoa tilaa ja herää valvomaan juuri nyt. Tämä Joel kolmannessa luvussa jakeet 24, minä kokoan kaikki kansat alas Joosafatin laaksoon ja käyn siellä oikeutta niiden kanssa, kansani ja perintöosani Israelin tähden, sillä he ovat hajottaneet sen pakanakansojen sekaan, ovat jakaneet minun maani ja heittäneet minun kansastani arpaa, ovat antaneet pojan porttoa vastaan ja myyneet tytön viinistä, jonka ovat juoneet. Niin tämä on sellainen profetaalinen sanoma, joka on toteutunut. Se toteutui vuonna 722, kun Assyrian suurvalta vei kymmenen pohjoista Israelin suukuntaa pakkosiirtoon. Ja sitten vuonna 70 jälkeen Kristuksen, niin Rooma kukisti Jerusalemia ja Juudan ja, ja silloin tapahtui tämä jo tämä maan jakaminen. Sotapäällikkö Tiitus Joukkoinen tuhasi Jerusalemin temppeliä. Siellä sanotaan Joel 3.5 näin, että te olette ottaneet minun hopeani ja kultani, vieneet minun ihanat kalleuteni temppeleihinne. Eli Tiitus nimenomaan tyhjensi sen, sen, Herodeksen temppelin siellä ja, ja, silloin sieltä vietiin hopeat ja kullat ja, ja, ja tota, myöskin täällä sanotaan näin Joel 3.6, olette myyneet Juudan ja Jerusalemin lapsia Jaavanilaisille poistaakseni heidät kauas omalta maaltansa. Joku on tutkinut tällä tavalla näin, että, että tiituksen aikana silloin kun Juuda vietiin pakkosiirtoon, noin 100 000 juutalaista myytiin orjamarkkinoilla silloin. Eli tämä on ihan täysin toteutunut tämä Joelin profetia ja, ja, ja siinä, siinä mielessä tämä on, on hyvin mielenkiintoista niin kuin seurata ja mutta sitten tämä Joel 3.7, kun täällä sanotaan näin. Katso, minä herätän heidät liikkeelle siitä paikasta, johon te olette heidät myyneet, ja annan koston teostanne kohdata teidän päätänne. Se 1800 luvun lopulla joskus niin syntyi sionismi. Ja, ja, tota, ja silloin alettiin kokoamaan hajallaan olevia juutalaisia, ja sitten Israelin valtio perustettiin 1948. Joo, ja ensimmäinen merkki tuli 1917, kansanliitto silloin teki päätöksen, että tämä maa tulee saamaan paikan, Aivan. Se ei, se ei ollut vielä se, sellainen, että se olisi voinut tulla itsenäiseksi, mutta silloin siitä päätettiin, joka muuten oli riemuvuosi. Aivan, aivan. Samoin kuin oli sitten 67 riemuvuosi, jolloin jolloin sitten tapahtuu taas maan lisäyksiä Israelin. Niin ja se 1917 oli merkittävä myös Suomen kohdalla? Se oli, itsenäisyys oli. Että sen takia mä oon sanonutkin, että, että Suomella ja Israelilla on, on jonkinlainen erityisasema Jumalan silmissä. Aivan. Nimittäin aivan. Ää, kun Trump tuli 2017 presidentiksi tammikuun 20. päivä, mm. ää, se oli nimittäin myös siis Ja hänellä oli kun hän tuli silloin, niin 11 kuukautta aikaa tehdä jotain sellaista, mikä, mikä vahvistaa ikään kuin Israelin maa-aluetta. Ja mitä hän teki? Ja minä päivänä hän teki päätöksen. Joulukuun kuudes päivä, Suomen itseään päivänä, hän teki julkilausuman, että Jerusalemista tulee Israelin ikuinen pääkaupunki. Miettikää, juuri ei se, ole, ei se voi olla sattumaa, että se on Suomen itsenäisyyspäivä. Oliko se silloin juuri, hän he sen suurlähetystön myöskin Kyllä. sinne? Joo, se oli joo. juuri, ja se päätös julistettiin juuri 17. päivä, aivan, anteeksi aivan. Siis, siis 6. päivä joulukuuta. Ja tarkoittaa silloin sitä, että että siinä, mä uskon, että Suomi on se pohjoinen maa, jossa se herätys lähtee mm. ja menee israelin porteille asti. Eli, eli tuota... Mä, ja mä uskon näin, että nyt vaikka tällä hetkellä näyttää hyvin vaikealta hengellisesti Suomessa, niin, niin Suomi tulee olemaan esimerkki maa Euroopassa, kun herätys tulee tänne ja kunhan me teemme sen parannuksen. Ai, aivan, aivan. Niin, tämä tuota, on hyvin merkittävä asia niin kuin suomalaisten kannalta. Kyllä. Täällä myöskin tämä mielenkiintoinen tämä asia juuri. He ovat jakaneet minun maani. Tämä ajatus siitä, kun nyt yritetään sitä vääntää, sitä rauhaa Israelin ja sitten Hamasin välillä ja tähän maan jakamiseen voi liittyä se nykyinen vaatimus, että Palestinan valtio perustetaan ja Ehkä tuo Jerusalem jaetaan sitten, vaikka se on nyt kokonaan Israelin hallussa, mutta se, että nekin haluaa, että se olisi heidän pääkaupunkinsa. No Suomessa, että anteeksi, Euroopassa nyt on jo neljä keskeistä maata, jotka ovat tunnustaneet palestinaisvaltion. Aivan. Ja, ja tuota, koko maailmassa noin 400, mutta tietysti on näitä islamilaisia valtioita, mm, jotka joo. siellä on ollut. Mutta joka tapauksessa on huolestuttavaa, miten moni on päämies Euroopassa jo vähän kallistun siihen suuntaan, että ehkä tämä on se ratkaisu. aivan, joo. Sitten jos me mennään tähän Joosafatin Laakson nimeen vielä, niin kuin sanottiin äsken, että se tarkoittaa Herra tuomitsee, Herra kokoaa, niin se viittaa, viittaa, näihin tähän lopulliseen sotaan, mihin kansat, miten kansat tulee hyökkäämään Israelia vastaan. Se on selvä, se on se ensisijainen sanoma, mutta tässä on myöskin syvällinen profetallinen sanoma, joka koskee seurakuntaa. Eli pakana kansat tulee hyökkäämään Israelia vastaan ja psalmi 83 sota olisi nyt sitten tämän, Herran herranpäivän ensimmäisen puoliskon aikana ja näyttää siltä, että se on jo alkanut. On mielenkiintoista seurata nyt sitten, kun tämä on Yhdysvallat yrittänyt sitä rauhaa rauhasopimusta saada sinne aikaan, niin tällä hetkellä se nyt ainakin näyttää, että sitä ei vielä, vielä saada aikaan. Joo, kyllä siellä jännitteet on aika rajut tällä hetkellä ja kukaan ei tiedä oikein, mitä tapahtuu, mutta että kyllä, kyllä täytyy sanoa, että kun tiedetään, että Hamas ja, ja sitten tietysti Iran, joka kaiken, mm. on niin kuin tällainen muste kala, jolla on seitsemän Sorkkaa eri, mm. eri ja kaikki hyökkäävät tällä hetkellä Israelia Kyllä. päin. Niin tuota, Kyllä. Ää, ja, ja kysymys on niin terrorismista. Miten tällaisessa tilanteessa voidaan puhua rauhasta, puhumattakaan jostakin sopimuksista? Aivan. Tämä Joelin kirjan kolmas luku ja neljä. Mitä te, on teillä sanomista minulle, teilläkin Tyyro ja Siidon ja kaikki filistelaisten alueet? Tahdotteko te kostaa minulle, mitä minä olen tehnyt, vai itse tehdä minulle jotakin? Nyt puhuu Jumala. Nopeasti, kiiruusti minä annan koston kohdata teidän päätänne siitä, mitä olette tehneet. Eli Herran päivä on siis koston päivä niille kansoille, jotka ovat painostaneet, tuhonneet, hyökänneet Israelia vastaan. Ja nyt kun me katsotaan, että meidän täytyy tietenkin ymmärtää se, että palestiinalaiset siellä, niin ne kokee hirvittävää kärsimystä tämän kaiken keskellä. Se on ihan selvä, ja selvä on myöskin se, että he eivät kaikki kannata hamasia ollenkaan. No. Mutta kuitenkin, niin kuin aikaisemmin on sanottu, niin tämä Gaasan raunioituminen, on, se on niin kuin valtava merkki meidän silmien edessä nyt. Profetaalinen merkki, että Herran päivä alkaa. Jeremia 47,5. Sefan ja 24, ne molemmat puhuu siitä, että Gaasa raunioituu. Ja nyt kun me katsotaan, täällä sanottiin näin, Tyyro, Siidon ja filistealaiset. Nykyiset palestinalaiset ja nykyinen, nykyinen Gaasan alue on nimenomaan se alue, missä muinaiset filistealaiset asuvat. Ne oli jatkuvasti, taisteli Israelia vastaan silloin, silloin tuota, Davidin aikana ja myöskin, myöskin aikaisemmin. Ja kun me katsotaan, että tämä... Sana, joku on väittänyt näin, että sana Palestiina mm. on johdettu sanasta. Niin, mäkin kuulun. Joo, tämä on niin kuin mielenkiintoinen asia. Sitten Joel 3.4 mainitsee Tyyron ja Siidonin. No sieltähän justiin niiltä alueelta Hitspolla hampuu raketteja päivittäin melkein tonne Israeliin. Mitä teillä on sanomista minulle teilläkin tyyro ja Siidon ja, ka ja kaikki filistealaisten alueet? nopeasti minä annan koston kohdata teidän päätänne, mitä olette tehneet. Nyt maailmahan ei tunne koston Jumalaa. Maailma tuntee vaan ja vetoaakin rakkauden Jumalaa. Et koska Jumala on rakkaus, niin kirkollakin on tämä rakkauden sanoma. Se on hyvä, Jumala on rakkaus, mutta Jumala on myöskin vanhurskas. Ja Jumalan rakkaus on lempeä rakkautta, mutta se on myöskin lujaa rakkautta. Ja Jumalan rakkaus ei hyväksy syntiä. Ja nyt näyttää siltä, että kaikesta kun me katsomme näitä merkkejä, mitä meidän ympärillä tapahtuu, että syntien mitta on tullut täyteen. Mm. Silloin se tarkoittaa myöskin sitä, että Herran päivä alkaa. kyllä minä niin jokaista tätäkin katso, katsovaa henkilöä, niin kehottaisin menemään Herran eteen ja rukoilemaan, kysymään pyöltä hengeltä, että mikä hetki yöstä on nyt. Jesaja 21, mikä hetki yöstä on, nimittäin niin Jumalan henki haluaa mielellään valaista meille ja näyttää, että onko todellakin niin, että me ollaan näin pitkällä tällä hetkellä. Joo, kyllä. Joo. <coughs> mutta tässä on niin kuin sanotaan, että puhutaan myöskin jo aika paljon uhasta kolmas maailmansota. Ja sehän, mm. sehän liittyy myöskin periaatteessa juuri kun Herranpäivä tulee, niin, niin jossain siinä vaiheessa saattaa tulla tämä kolmas. kolmas maailmansota on viittaa juuri näihin pasuunatuomioihin, tuomioihin siellä ilmestyskirjassa joista siellä puhutaan ja, ja, ja sen takia siis venäjähän itse ja Putin ja nämä johtoryhmät siellä jo pitää tätä sotaa kolmantena maailmansotana koska länsimaat tukee Ukrainaa Joel 3:14 Meluovia joukkoja, meluovia joukkoja ratkaisulaaksossa. Tämä on mielenkiintoinen sana, tämä ratkaisulaakso. Joosafatin laakso tarkoittaa Herra kokoaa ja se myöskin tämä, tässä käytetään sanaa ratkaisulaakso ja toinen käännös käyttää sanaa puimalaakso. Mennään kohta vielä tarkemmin näihin, mitä, mitä nämä tarkoittaa nämä käsitteet. Mutta se, että tämä ajatus, että sillä lähellä on Herran päivä ratkaisun laaksossa. Eli ennen Herran päivää niin nämä meluavat joukot jo lähtee liikkeelle ja kaikki nämä profetaaliset merkit tulee selkeästi näkyviin. Joku voi sanoa, että ainahan on ollut sotia ja eihän me voida millään niin kuin raamatusta tietää sitä, että mitä on tapahtumassa. Mutta raamatussa on selkeitä profetaalisia merkkejä, kun ne kaikki alkaa täyttymään ja selkeästi näkymään, niin silloin me voidaan nähdä, että missä me ollaan menossa. Eli mä näen itse sen, että tämä psalmi 83 sota, kolmas maailmansota tulee en, sen, sen viimeisen seitsemänvuotiskauden ensimmäisen puolivälin aikana. Ja toisen puolivälin aikana tulee sitten Harmakedonin sota. Ja siitä... Yksi mielenkiintoinen merkki täällä ilmestyskirjassa luvussa 16. Mä en tiedä teistä katsoista, kuinka moni on tämän havainnut. Esimerkiksi netissä on paljon tehtyjä ohjelmia tästä. Kuudes enkeli vuodatti maljansa suureen Eufrat-virtaan ja sen vesi kuivui, että tie valmistuisi auringon noususta tuleville kuninkaille. Nyt on tehty todella monta YouTube-videoa siitä, kun on selvästi nähtävissä, että eufrat on tosi paljon kuivunut. Joo, siitä, ja siitä on puhuttu jo julkisuudessa jossain määrin. <mallisin> Joo, kyllä. Eli eufrat on kuivunut, ja, ja, ja tämäkin merkki on nyt selkeästi nähtävissä, nähtävissä siellä. Tämä Harmagenonin sota, mistä täällä puhutaan, minä näin loikärmeen suusta ja pedon suusta ja väärän profeetan suusta lähtevän kolme saastaista henkeä sammakon muotoista, sillä ne ovat riivaajien henkiä, jotka tekevät ihmeitä, ne lähtevät koko maapiiriin, kuninkaasten luo kokoamaan heidät sotaan Jumalan kaikkivaltiaan suurena päivänä, eli Herran päivänä. Ja Herra sanoo, että minä tulen niin kuin varas, autua se, joka valvoo, pitää vaatteistansa vaarin. Eli tämä on se parannusjuuri, elää parannuksessa, ettei hän kulkisi alastomana, eikä hänen häpeätänsä nähtäisi. Ja ne kokosivat heidät siihen paikkaan, jonka nimi Hebreaksi on Harmagedon. Ja tämä on se viimeinen sota. Tämä Har Megiddo voi viitata Megiddon laaksoon jossa on aikaisemmin käyty kuulemma jopa yli 200 taisteluaikoinaan. Se on semmoinen taistelun paikka. Ja tämä viittaa viimeiseen sotaan Jumala- ja pahuuden voimien välillä ennen tuhatvuotisen valtakunnan alkamista. Et sit mä voisin kertoa, että tämä oli niinku se Israelia kohtaava profetaalinen sanoma, mutta sitten haluaisin siirtyä tämän Joelin, Joelin, profetiassa, mitä se koskee seurakunnan kohdalla. Mä nimittäin näin vuonna 1998 keväällä, kun mulle näyttiin semmoinen pitkä näkyvien sarja tästä, tästä tuota lopun ajoista, niin mä näin tämmöisen ilmestyksen, että, mä näin, näin Joosafatin laaksosta. Ja mä katselin suurta ja leveätä semmoista betoniluiskaa, joka johti alas syvyyteen. Ja syvän luiskan pohjalla oli valtava lohikäärmeen pää. Ja ihmisjoukot vaelsi, valtavat ihmismassat vaelsi suoraan alaspäin viettävää betonikuilua. Ja siellä oli lohikäärmeen pää ja se kasvu koko ajan suuremmaksi ja suuremmaksi ja suuremmaksi lohikäärmeen pää kun ihmiset meni sen kidasta sisään. Ja tästä on myöskin Josafatin laakso viittaa siis laajemmassa profetaalissa merkityksessä tuonelaan. Nimittäin täällä Jesaja 5 sanoo näin, sen tähden tuonela levittää kitansa ammolleen, avaa suunsa suunnattomaksi. Ja sinne menee sen loisto, sen remuava ja pauhaava joukko, kaikki ilonpitäjät. Eli, Betoniluiskan oikealla puolella oli kapea väylä, mm. joka, kohti, joka nousi taas ylöspäin. Jou. Ja siinä oli valkopukusten joukko, kulki jonossa. Jou. Ja enkeleitä molemmin puolin suojaamassa valkopukusia. Ja, ja, ja... Silloin Herra Henki sanoi minulle siinä, siinä yhteydessä, että tämä koskee lopun aikaa, tämä näkyy. Ja kyseinen kuvaus koskee Joosafatin laaksoa hengellisessä mielessä. Tämä on mielenkiintoinen, kun mä olen tehnyt kolme ohjelmaa Aki Kangasmäestä, joka oli kädenvääntökilpailussa äh, kuoli, sydän pysähtyi joo. ja <coughs> hengitys loppui 27 minuuttia. Sen, silloin hän oli näkemässä muun muassa sitä, miten tuota, her kapea äh, rullaportaat meni ylöspäin Aivan, ja joo. erittäin leveä äh, alaspäin. <coughs> ja siellä meni remuva joukko, joka kerroili ja puhui törkeyksiä. Aivan, Eli, joo. ja Aki siinä mietti, että kuinka ne, ovat, kuinka ne, ovat, niin tyhmiä, kun ne tietää, eikö ne tiedä, minkä ne on matkalla. Eli toisaalta ne eivät tienneet, että ne menee kohti helvettiä. Aivan, joo. Ja se on ihan, ihan samansuuntainen, joo, joo. samansuuntainen kuin tämäkin. Ja, ja tämä, juuri tämä, Joelin kirjan 3, 1 ja 2. Sillä katson niinä päivinä ja siinä, siihen aikaan, kun minä käännän Juudan ja Jerusalemin kohtalon, minä kokoan kaikki pakanakansat, kansat ne alas Joseph laaksoon ja käyn oikeutta niiden kanssa kansani ja perintöosani Israelin tähden. Tämä viittaa siis fyysiseen ja hengelliseen Israeliin. Tässä oli vielä toisen ilmestyksen, mä haluan kertoa, ja nyt mä haluan jälleen kerran muistuttaa, katsojia, että jokainen näky on koeteltava, ja tämäkin näky, aika koettelee tämän, onko se herrasta vai ei. Mutta mä olin syvä, syvässä rukouksessa ja hengessä nostin käteni näin ja katsoin kelloani. Ja, ja mun kelloni oli tasan 12 siinä näyssä. Ja mulle tuli heti se niin kuin Jumalan hengen antama vaikutelma, että aika on täysin. Herran, Herran päivä alkaa. Sanoin, sanoen, mä haluan niinku rohkaista kaikkia katsojia, että Jeesus on tulossa, herätys on tulossa, viimeinen sadonkorja on tulossa, se on meille se on hyvä asia. Se on niinku mahtava, mahtava asia. Joo. Joo, mutta kyllä, kyllä toi, toi on myöskin samalla tavalla niin kuin niille, jotka ovat, eivät tiedä, minne ovat matkalla. Nyt on heräämisen paikka. Nyt on heräämisen paikka, että asiat on kunnossa. Kyllä, se on nimenomaan näin. Mutta sitten me voitaisiin mennä siihen jotakin ajatuksia tuoda siitä, että mitä tarkoittaa käytännössä hengellisessä mielessä, että kansakunnat astuvat alas Joosafatin laaksoon, joka tarkoittaa Herra kokoaa, Herra tuomitsee, ratkaisulaaksu, puimalaakso. Niin esimerkiksi psalmi 9 Jakeet 17 ja 18. Annetaan raamatun selittää raamattua. Ja tällä sanotaan näin. Herra on tehnyt itsensä tunnetuksi, on pitänyt tuomiot, kietonut jumalattoman hänen kättensä tekoihin. Jumalattomat perääntyvät tuonelaan, kaikki pakanat, jotka unohtavat Jumala. Mm. Eli se viittaa nimenomaan siihen, että näkyy kun ihmisjoukot valtaa alas sinne, syvyyteen, pimeyteen, lohikärmeen, kitaan, niin ihminen kun kasvaa synnissä, kun hän elää tätä elämää, hän kokoaa itselleen suurempaa ja suurempaa syntikuormaa, niin hän vaeltaa tuonelan syvyyteen. Eli tavallaan synnissä elävä sisäistää sieluunsa pahoja henkiä riivaajia, jotka vie ihmisen pimeyteen. Ja Täällä psalmi 34 sanoo näin, Herra, sinä nostit minun sieluni tuonelasta. Sinä herätit minut henkiin hautaan vaipuvien joukosta. Eli meillä kaikilla on ollut sama tilanne ennen uskoon tuloa. Meillä on ollut pahoja henkiä, jotka on rakentanut mielen linnakkeita meille, Jumalan sanan vastaisia arvoja, asenteita, ajatusmalleja. Ja meidän sielumme on muuttunut pimeämmäksi, mustemmaksi, koska se on, se on, ollut jo tietyllä tavalla tuonelassa, koska siellä on ollut pahoja henkiä. Ja uskoon tullessani Herra nosti minun sieluni tuonelasta. Herra herätti minut henkiin hautaan vaipuvien joukosta. Ja psalmi 103 ja 4, Herra lunastaa sinun henkesi tuonelasta. Eli tämä on juuri se, että, me ihmisen, uskomattoman ihmisen henki on jo tuonelassa. Ihminen rakentaa omilla valinnoillaan jo tuomion, ikuisen tuomion itselleen. Kun taas uskova rakentaa Jumalan sanan ja pyhän hengen antaman opetuksen kautta ikuisen palkan itselleen. Mutta eikö tämä ole tosi huolestuttavaa, kun niin pieni osa uskoo siihen, mihin pitäisi uskoa? vapahtajamme Jeesuksen Kristukseen. Se on, ei, pieni, niin se on... Eihän eivät hän he tiedä, mitä hänen pitäisi tehdä. Kyllä, ja sen takia tässä Jumala on niin suuri ja armollinen, että hän tulee antamaan vielä viimeisen suuren sadon korjuun. Joo. Ei hän halua, siis Jumalan tahtoa, ettei yksikään hukkuisi. Se on Jumalan tahto. Mutta sitten toisaalta Raamattu kuitenkin sanoo, että usko ei ole joka miehen miksi, koska kaikki ihmiset eivät tahdo lopulta kaikesta sydämestään valita Jumalaa. Jumala tahtoo kyllä, että kaikki pelastuisi. Ja sen takia tämä ajatus siitä, että meluvia, meluavia joukkoja ratkaisu laaksossa. Viittaa tähän ratkaisulaaksoon, puimalaaksoon, että se on se paikka, mistä sieluja pelastetaan. Että siellä sen pimeyden keskellä, kun Jumala tuo sinne pimeyden keskelle sen Kristusvalon, uskovien kautta, niin siellä sitten voidaan tehdä se ratkaisu. Että Se on se laakso, puimalaakso, missä puimalaakso, siellä puidessahan erotetaan jyvät akanoista. Se kuvaa juuri sitä, että kärsimyksien, vaikeuksien keskellä meistä, kaikista ihmisistä ja myöskin uskovista erotetaan liha hengestä. Mm. Lihan mieli hengen mielestä. Se on se ristin kärsimyksen tarkoitus, erottaa liha ja henki toisistaan. Kerropa pikkusen tästä, miten, miten ne toimivat tässä meidän kehossamme, millä tavalla meidän täytyy ikään kuin se erottaa. Tämä on tosi mielenkiintoinen, mielenkiintoinen kysymys, koska Jeesus sanoi näin, että joka, joka on lihasta syntynyt on liha. Kun me synnytään tähän maailmaan, Jeesus sanoi tämän Nikodemukselle aikoinaan täällä, Johanneksen evankeliumissa, kun hän kohtasi Nikodemuksen yöllä, luvussa kolme. Nikodemus tuli ja kyseli tästä, tästä asiasta ja Jeesus alkoi puhua hänelle suoraan niin kuin uudesti syntymästä. Ja Nikodemus, joka oli Israelin kanssa opettaja, ei ymmärtänyt siitä mitään, niin kuin juutalaiset ei vieläkään ymmärrä uudesti syntymästä. Juutalaista ajattelee, kun he tuntevat kirjoitukset ja pyrkivät elämään niiden mukaan, niin se pelastaa heidät. Me tiedämme, että Raamattu kertoo, että se ei, se ei onnistu näin. Ja jo Paavalille se selitettiin aikaisemmin, että ihmisen täytyy syntyä uudesti. Ihminen, kun me ollaan kaikki ihmiset synnytty tähän maailmaan, niin me synnymme luonnollisiksi ihmisiksi ja me olemme liha. Luonnollinen ihminen on liha. Ensimmäinen Mooseksen kirja kertoo meille, Jumala itse sanoi täällä sen aikoinaan että ensimmäinen Mooseksen kirja 6.3. Minun henkeni ei ole vallitseva ihmisessä ihan kaikisesti koska hän on liha. Mutta nyt Jeesus sanoo, että kun mikä hengestä on syntynyt, onkin henki. Nyt uskova on syntynyt hengestä. Ja joka yhtyy Herraan on yksi henki hänen kanssaan. Ensimmäinen korintolaiskirja 6.17. Eli siis Jumalan henki on yhdistynyt minun henkeni kanssa. Ja nyt minun hengelleni on myöskin hengen mieli. Eli mielihän on taas osa sielua. Tämä on tärkeä asia oivaltaa. Mutta sitten uskovalla on myöskin lihan mieli. Eli uskovan sielu, tietyllä tavalla tietoisuus ja mieli jakautuu. Osittain uskoelämä alussa ihminen haluaa, haluaa oppia tuntemaan Jumalaa tarkemmin ja tarkemmin ja haluaa elää pyhää elämää, mutta kun se lihan mieli pistää hmm. Ja Paavali taisteli tämän asian kanssa. Eikö, tuota, onko se mm, hebrealaiskirjassa, on, missä puhuttiin sitä juuri, että kaksiteräinen miekka, tämä on hebrealaiskirja, jo. joo. Ni, niin, tuota, joka erottaa. Erottaa toisistaan hengen, sielun, joo. nivelet ja ytimet. Hebrealaiskirja 4.12. Niin tämä on juuri se, että että Paavali kävi tätä taistelua nimenomaan lävitse. Täällä roomalaiskirjeessäkin hän kävi, täällä äh, luvussa, luvussa seitsemän, että sillä minä en tunne omakseni sitä, mitä teen, sillä minä en toteuta sitä, mitä tahdon, vaan mitä minä vihaan, mitä teen. Mm -hmm. Eli lihan mielen ja hengen mielen välinen taistelu. Mutta Paavali tiedosti sen, että sisällisen ihmisen puolesta minä ilolla yhdyn Jumalan lakiin, Joo. koska hän tiedosti sen, että nyt hän on henki, hän on hengellinen ihminen, hän on Jumalan lapsi, mutta jäsenissäni minä näen toisen lain, joka sotii minun mieleni lakia vastaan ja pitää minua vangittuna synnin laissa, joka minun jäsenissäni on. Paavali sanoi sitä, että olkoon teillä se sama mieli, joka oli Jeesuksella Kristus. Kyllä. Toin sanoen, minä en ole armahdettu syntinen. Minä olen armahdettu ja syntinen. Minun lihani on sataprosenttisesti syntinen, mutta minun henkeni on sataprosenttisesti armahdettu ja Jumalan lapsi. Minun lihani kuuluu koko kolminaisuus, lihan mieli, kirottu ruumis ja myöskin likainen henki kuuluu ristille. Mutta minun uusi sisäinen ihmiseni, jota myöskin käytetään nimi henki, se on vaan syntynyt henki, mm. niin se kuuluu taivaaseen. Se on mm. asetettu istumaan taivaallisen, niin kuin Efraaliskirja 2 ja sanoo. Et henki, vanha ihminen ja uusi ihminen, ne on kokonaan erotettu toisista. Ei ne, ei, ne, ei ne ole millään lailla toistensa kanssa tekemisessä. Henki sotii lihaa vastaan ja liha henkeä vastaan, sanoo Raamattu. Se on se valtava Jumalan ihme, se on valtava ihme. Meillä on, täysin, meille on luotu täysin uusi sisäinen identiteetti, joka on täysin synnistä vapaa. Se on täysin vanhurskautettu ja se on erotettu täysin sielun vihollisesta. Mm -hmm. Vihollisella on mitään asiaa sinne enää. Se on viholliselta pääsy kielletty tänne uuteen sisäiseen ihmiseen. Aivan, oh joo. Mutta me eletään semmoista aikaa meluavia joukkoja ratkaisun laaksossa. Tämä, on niin tämä tulee olemaan ja tämä on suurten mielenosoitusten, sekasorron ja vainojen aikaa. Se, se tulee, kun, kun tämä herätyksen henki tulee, niin tulee myöskin vainot, koska pahuuden mitta on tullut täyteen myöskin ihmisissä. Ja sen takia on tärkeää pukeutua Jumalan koko sota -asoon. Mutta siinä on yksi huono alkutekijä on tämä valtava luopumus, mikä on tapahtunut, joka, mikä on nyt tätä päivää. Sepä se. Se on, se on, juuri asian ydin ja sen takia Jumalan henki haluaa ensin, että seurakunnassa uskovat tekee parannuksia ja alkaa rukoilemaan, alkavat kokoontumaan seurakuntayhteyteen, että rukouskokouksissa tulee seurakunnissa rakkaita, tärkeitä, ja myöskin, että aletaan kaivautumaan Jumalan sanaa, ja yhdessä, vaikka raamattu piirejä enemmän seurakuntiin, missä yhdessä tutkitaan Jumalan sanaa, se ei ole hirveän tehokasta, että yksi julistaa ja muut kuuntelee. Joo. Se ei ole hirveän tehokasta. Paavali kävi keskusteluja tyrannuksen koulussa. Paavali kaikkialla keskusteli Jumalan sanasta, ja kun seurakunnassakin opetettaisiin, ja opeteltaisiin ja opittaisiin keskustelemaan Jumalan sanasta. Ja Herran teot ja kaikki tämmöiset, mitä yhdellä on jotakin ja toisella on toista, ne pitäisi tuoda sinne, että sitä, niitä voitaisiin jakaa kaikille. Kyllä. Keskustelun kulttuuri Suomesta puuttuu. Ja sen takia nyt olen huomannut sen, että jos tuodaan erilaisia näkökulmia asioista, kun joku on oppinut näkemään, niin, niin tota Siinä tulee heti riita. Niin kuin mä kerroin sinulle, se on aika mielenkiintoinen tämä kuvaus siitä norsusta, niin. kun sokeat miehet menivät norsun ympärille. Ja, ja yksi otti kärsästä kia ja sanoi, että norsu on kuin käärme. Mm. Ja toinen menee norsun takapuolen kohdalle ottaa hännästä että Ei, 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 olet väärässä. Norsu on kuin köysi. Mm. Ja sitten yksi menee ja ottaa norsua kiinni. Se jalasta sanoo, ei, te olette molemmat väärässä. Norsu on kuin puun runko. Ja sitten yksi okei menee ja koskettelee norsua siitä sanoo, että te olette kaikki ihan väärässä. Norsu on kuin seinä. Mm. Joo. Tällaisia hyvin helposti kiistoja tulee. Nähdään asioita yhdestä kapeesta näkökulmasta. Ollaan kuultu joltakin joku julistus ja sitten muodostettu siitä semmoinen ehdoton, absoluuttinen totuus ja se on tämä. Totuus on yhtä laaja kuin Jumala. Totuus löytyy tästä raamatusta, ja vain pyhä henki voi profetaalisessa mielessä opettaa meille tarkan totuuden. Joo, Meidän täytyy oppia kuuntelemaan pyhän ääntä. Sen takia ensimmäinen Jooneksen kirja 227 sanoo, että voitelu opettaa teitä. Ja Voiteluopetus tarkoittaa sitä, että minä herkistän korvani viisaudelle ja pyydän, kun luen Jumalan sanaa, että pyhä henki... Pysäytä minut niiden jakeiden kohdalle, ja jotka, jotka sinä haluat nostaa minulle, joista sinä haluat puhua minulle. Anna mulle kysymyksiä. Kysymykset ovat äärettömän tärkeitä. Että joku jaet tulee ja mitä tämä tarkoittaa. Ja sitten aletaan niin selvittämään ja kyselymään, että et, herra voitko nyt neuvoa, voitko herra opettaa, voitko näyttää. Ja taas. Hiljennytään ja kuunnellaan, minkälaisen selityksen Jumala henki antaa. Juuri se on, että, että meidän pitäisi enemmän tunnistaa sen pyhän hengen äänen. Kyllä. Ja, ja sitten äh, vähitellen, mitä enemmän kuuntelet ja oot puhut kielellä ja muuta, niin, niin sitä enemmän sä opit siinä. Ja se on niin kuin missä tahansa, Se menee kerroksettaan ylöspäin, jos, sä, jos sä haluat tietää enemmän. Kyllä. Ja se on nimenomaan, että jos uskova ei rukoile ja lukee raamattua, niin hänessä ei hengenmieli toimi, vaan se on lihan mieli. Mutta nyt jos mä rukoilen ja annan täyttää itseni pyhällä hengellä, niin silloin minun ajatusmaailmani on Jumalan hengen innoittama ja valaisema. Ja silloin mä ymmärrän Jumalan sanoa, silloin hengenmieli toimii. Mm. Eli, eli ratkaiseva on se, että minä rukoilen, minä lähesty Jumalaa, Jumala lähestyy minua. Minä eh, annan täyttää itseni pyhällä hengellä ja silloin minä ymmärrän Jumalan sanaa. Silloin, silloin minulla on vara öljyä, silloin minulla on lampussa öljyä. Tämä on se et, tärkeä, tärkeä asia. Niin, Luukas 18 ja, ja, ja 8 sanoo, että löytäneekö ihmisen poika uskoa maan päältä, kun hän tulee? Ja tämä viittaa juuri siihen tähän suuren luopumuksen jakson loppuvaiheeseen, missä me ollaan tällä hetkellä. Eli löytäneekö ihmisen poika uskoa, uskoa maan päältä? Ja koska aurinko ja kuu ovat käyneet mustiksi. Eli jälleen kerran, aurinko kuvaa Jumalaa, kuu kuvaa seurakuntaa, joka heijastaa aurinkoa. Ja, ja kuu on käynyt mustaksi, eli kuu on pimentynyt. Mm. Aurinko on pimentynyt, kuu on pimentynyt, ja tämä viittaa juuri tähän, eli sen takia tarvitaan parannus ja parannuksen aika. Aivan, joo. Joo. joo, ja, ja tuota, nyt kun tuota, hetken päästä mennään, mennään tuota tähän pyydän tästä, tätä tukilahjoitusta, niin totean, että heinäkuussa Jumala nosti minun sydämelleni taakan taas jälleen kerran tästä Suomen kanssa tilasta, samoin kuin 20 vuotta sitten, kun Joo. TV7 äh, tuli ajankohtaiksi, ja Herra antoi silloin myöskin taakan. Ja, ja nyt, nyt kun, kun sitten mäki olen puhunut paljon tästä, tästä tuota, että herätys on kohta tulossa, Joo. mutta Jumala sanoi, että hän voi laskea sitä pyhä henkeä likaiseen sydämiin. Näin se on. Ensin täytyy Turin tulla näin. parannus. Kyllä. Ja, ja, ja parannusta seuraa sitten Jumalan armossa antaa runsaastikin sitä pyhä henkeä. Ja nyt kun tämä maailma on luopunut Herrasta, niin kuin Israel omaisuus kansakin, mm. nyt on totisesti niin kuin muutoksen paikka. Kyllä, ehdottomasti. Se on, juuri näin. Se on juuri näin. Ja täällä myöskin on Joel 3.16. Herra ärjyy Sionista, antaa äänensä kuulua Jerusalemista ja taivaat ja maa järkkyvät, mutta Herra on kansansa suoja, Israelin lasten turva. Jumala tulee suojaamaan lopulta kansansa ja jäännös siitä pelastuu. Se kolmasosa, siellä sanotaan kaksi kolmasosa ö, ö, tulee tuhoutumaan Israelista ö, ja Sakaren kirjan mukaan kolmas osa pelastuu, mutta sekin viedään tulen lävitse. Eli se puhdistetaan. Mutta Herra tulee olemaan kansaa ja suoja, ja Israelia ei voi koskaan hävittää siitä luvatusta maasta enää. Sitä ei voi, se on mahdoton tehtävä. Joo. Se on mahdoton tehtävä. Herra ärjyy Sionista, eli Juudan leijona. Jeesus näyttää itsestään toisen puolen, hän alkaa ärjymään kuin leijona. Hän ei enää ilmesty semmoisena lempeänä, rakastavana sellaisille ihmisille, jotka ovat hänen viho vihollisiaan mutta tietenkin omilleen hän ilmestyy rakastavana Jumalana. Kuten äsken sanoin, niin tällainen tukimusiikki on kohta alkamassa, ja, ja tuota, niin kuin nähdään, että satua on paljon kerättävänä, paljon tarvitaan evankeliumia. Evankelistat ovat maailmanlaajuisesti epäonnistuneet, koska tilanne on näin surkea. Ja nyt jos koskaan, niin kun me halutaan parannuksen kehottaa ja lähtee uudelle tielle. Me mm. tarvitaan evankelmia ja TV7, joka toimii kokonaan lahjoitusvaroissa. Niin nyt, hyvät rakkaat katsojat, te voitte tulla mukaan osallistua tähän ja yhdessä saamme viedä sanaa niin, että evankelmi syttyy. Me kuuntelemme suullani ylistän Jeesusta, niin jäädään tuota, kuuntelemaan sitä ja jatketaan sitten. Nyt me etenemme tässä opetusosiossa ja Markku sinä viittasit tähän Jumalan kasvattamaan armeijaan, ikään kuin salassa Joo, on tehty kyllä. ja nyt sitä armeijaa tarvitaan, millästä tavalla sitä ruvetaan käyttämään, kerropa tästä. Joo, tämä on mielenkiintoinen Joelin kirja, jatkaa ja se jatkaa tästä jakeesta yhdeksän. Julistakaa tämä pakanakansojen seassa, alkakaa pyhä sota. Innostakaa sankareita, lähestykööt hyökätkööt kaikki soturit. Takokaa auranne miekoiksi ja vesurinne keihäiksi. Sanokoon heikko, minä olen sankari. Käykää avuksi tulkaa, kaikki kansakunnat joka taholta. He kokoontuvat sinne, anna herra sankariesi astua sinne alas. Tämä on mielenkiintoista. Tässä nimittäin, jos joku ajattelee sillä tavalla, että tässä puhutaan kaikista pakana kansoista, jotka hyökkäävät Israelia vastaan. Ja, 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 nimenomaan, että tämä olisi niin kuin se harmakedonin sota, niin kuin mä olen jostakin, jostakin, lukenut, niin tämä on mielenkiintoista, kun tässä sanotaan, että ne olisi, ne olisi niin kuin Herran sankareita. Se, se kuulostaa pikkusen ristiriidalta, että Herra kutsuu omiksi sankareikseen ne, jotka hyökkäävät hänen omaisuuskansaansa vastaan. Ja tämän takia mä niin kuin itse näen tässä, että tässä on, on, on tota syvällinen sanoma. Tämä käsittää kylläkin pakanakansoja, jotka ovat menossa Joosafatin laaksoon, mutta mä, mä, näen tässä niin semmoisen hengellisen, hengellisen ulottuvuuden, Ensisijaisesti tämä on se Jumalan armeija, Jumalan sankarit, innostakaa sankareita, hyökätkö kaikki soturit nimenomaan pelastamaan näitä ihmisiä, jotka ovat vaeltaneet sinne lohikäärmeen kitaan, Aivan. Joosafatin laaksoon. Ja julistakaa tämä pakanakansojen seassa, alkakaa gadas, hebreaksi, valmistautukaa, pyhittäytykää. Se sana, siitähän tulee gados, sana, pyhitys. Eli valmistautukaa, pyhittäytykää ja innostakaa, se sana on uur, herättäkää sankareita. Lähestykööt, hyökätkööt kaikki soturit. Eli nyt tämä viittaa justiin tähän Matteus 25, mistä luit ihan alussa. Eli Jumalan virta, joka tulee, se Jesaja 59.19 virta, joka tulee, niin se herättää nukkuvat. Ja nyt ne ensin nämä nukkuvat on laittanut lampunsa kuntoon. Ja suhde Jumalan sanaan kuntoon. Ja sitten sen jälkeen tulee tämä tulikaste, eli voimavaikutus, mistä puhuttiin tuossa myöskin. Ja se, se tuo sitten sen valtuutuksen ja sen voiman ja sen innon ja sen viisauden, mitä uskova tarvitsee. Kaikki nämä hengen lahjat, mitä tarvitaan sielujen voittamiseen. Ei sieluja voida voittaa järkipuheella. Mä tein työtä ainakin kymmenen vuotta Hämeenlän keskustassa aikoinaan ja ja kun sinne tuli näitä nuoria, jotka oli lukiossa ja, jotka, ja ne toi heti tämän evoluutioteorian ja, ja sitten ne heittää tämän aina tämän saman kysymyksen, että voiko Jumala luoda niin suuren kiven, että hän ei pysty sitä, jaksa sitä itse nostaa. Tämä oli heidän vakio kysymyksensä ja sitten mä löysin siihen vastauksen. Mä löysin sen vastauksen siihen Siirakin kirjasta, siellä sanotaan, Jumala on suurempi kuin tekonsa. Okay. Toi sanoi, hän ei pysty luomaan niin suurta kiveä, että hän ei jaksaisi sitä nostaa. <laughs> <laughs> Mutta tämä on niin sivuseikka tässä. Mut heillä oli aina se evoluutioteoria siellä. Ja, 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 ja se oli se, niin mä huomasin, että ei näitä pysty niin järkiargumentoimalla ja, ja keskustelemalla voittamaan. Siihen tarvitaan hengenlahjoja. Siihen tarvitaan profetaalinen innoitus. Siihen tarvitaan sellainen Jumalan antama viisaus, ja, jotta voidaan puhua ihmisen sydämelle. Pitää puhua sydämelle enemmän kuin suoraan järjelle. Ja voi testata omaa ymmärryskykyä, kun Jumala sanoi Moosekselle, ota sauvasi mm. ja muuta se tuota, käske sen tulla käärmeeksi. Mm. Kun se tulee nanosekunniksi, muuttuu sauva, mm tällainen kappale puuta tai mitä mahtaa olla muovia, mm. niin, niin, niin tuota, mm. se voi tulla niin osoittaa, että me edes ymmärrä, miten sitä pitäisi ajatella. Niin, nimenomaan. Kun Mooses heittää sauva maan, se on yhtäkkiä käärme, niin, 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 todellakin ei järki sitä ymmärrä millään. Ja, ja sitten se vielä, että päinvastoin. Kyllä, nimenomaan. niin, niin tuota, siis ei me tiedetä kovin paljon. Ei. Mutta Jumala on antanut meille sen verran, kun me Ei. tässä ihmisen olemassa tarvitaan. Kyllä, nimenomaan. Ja nyt tämä armeija, joka on kasvanut salassa, niin, niin he ovat siellä, mistä mä puhuin silloin siitä, se mm. oli sen puurunkojen sisällä ja näin poispäin, mikä oli hyvin mielenkiintoinen, mielenkiintoinen niissä aikaisemmissa näyssä, niin tämä joukko on saanut näyn. Että Jumalan armeijaan kuuluvilla sotureilla on näky. Ja se on, se on niin kuin äärettömän tärkeää, että meillä uskovina on näky. Ja, ja tuota, kun me katsotaan esimerkiksi Habakukin kirjaa, niin Habakuk täällä toisessa luvussa kirjoittaa näin. Minä seison vartiopaikallani, asetun varustuksen ja tähystän nähdäkseni, mitä hän minulle puhuu, mitä hän minun valitukseni vastaa. Tämä on muuten aika mielenkiintoinen kohta. Täällä sanotaan näin. Minä seison vartiopaikallani asuetun varustukseen ja tähystän nähdäkseni, mitä hän puhuu. Eikö tässä pitäisi olla, että kuullakseni, mitä hän puhuu. Ei hän sano nähdäkseni. Miksi? Koska kun Jumala puhuu profetallisen sanoman, se, voidaan, se voi tulla puheena, mutta se voi tulla näkynä ja ilmestyksenä. Tänä aikana näyt ja ilmestykset on Uskonnollisille, monille uskonnollisille ihmisille niin hyvin vieraita. Mutta Jumala haluaa puhua kansalleen. Ja, ja Jeesus sanoi, minun lampaani kuulevat minun ääneni. Ja Herra vastasi minulle ja sanoi, kirjoita näky ja piirrä selvästi tauluihin niin, että se voi juostessa lukea. Sillä näky odottaa vielä aikaansa, mutta se rientää määränsä päähän, eikä se petä, jos se viipyy, odota sitä, sillä varmasti se toteutuu, eikä se myöhästy. Jokainen uskova tarvitsee näyn. Ja näky saa uskovan juoksemaan. Se näky antaa uskovalle elämään tarkoituksen. Ja Jumalan armeija, joka nousee, näillä kaikilla on näky tästä viimeisestä herätyksestä. Ja tämä on mielenkiintoinen kohta, nimittäin näky odottaa vielä aikaansa, mutta se rientää määränsä päähän ja alkuteksti sanoo myöskin, ja kuningas Saakonkäännös muistaakseni, että mutta lopulta se puhuu. Eli alussa uskova voi saada näyn, mutta ei ymmärrä siitä juuri yhtään mitään. Mutta kun Jumala opettaa vuosien ajan siitä näystä, yhtäkkiä lopulta, se näkyy onkin kristallin kirkkaana uskovan silmien edessä ja silloin se näky puhuu ja silloin uskova tietää, että nyt se toteutuu. Se on merkki siitä, että nyt se toteutuu, koska minä ymmärrän sen, mitä Jumala alussa antoi mulle sen kantavan profetaalisen näyn. Ja me eletään sitä aikaa, että nyt näyt puhuvat. Näyt puhuvat nyt. Ja sen takia me elämme nyt tätä näkyjen toteutumisen aikaa, ja näillä heräävillä sotureilla on näky viimeisestä herätyksestä, sadonkorjuusta ja viimeisestä ylösnousemuksen ajasta. Tässä kun sä puhut näystä, niin, <coughs> niin, niin, ja sanoit jo aikaisemminkin, että nämä kaikki näyt, ilmestykset muut, ne täytyy koetella. Kyllä, ja, ja, ja tuota, ja, Mutta <coughs> se ei tarkoita sitä, että kun niissä on aina oikea versio mutta jos sinä on astian makua, niin silloin ei ole sitä enää. Että on, täytyy olla kokenut ikään kuin myöskin näyssä näyssä ja ymmärtämään ja valtava hyvä raamatun tuntemus. Vahva ruoka on täysikäisiä varten, niitä varten, joiden aistit ovat tottumuksesta harjaantuneet erottamaan oikean väärästä. Joo. Eli tämä näkymistä, mä puhun tässä, tarkoittaa sitä, että ihmisen, ihmisen mieleen, niin kuin eräs Eräs tuota lähetystyön tekijä, jota Jumala kutsui hänet lähetystyön tekijäksi Taimaaseen, niin hänelle näytettiin Taimaan kartta. Ihan, ihan silloin, kun Jumala kutsui häntä, niin hän näki Taimaan kartan ja hän, ja hän tiesi, että tonne hänen täytyy vaan lähteä. Mm. Eli se voi tulla monella tavalla. Se voi tulla vain sisäisenä vaikutelmana, että Jumala kutsuu minut voittamaan sieluja. Jumala kutsuu minut voittamaan sieluja tietyssä kaupungissa, mm. tietyssä paikassa, tietyssä seurakunnassa. Se voi tulla monella eri tavalla. Joo. Mulla on ollut kaksi tällaista merkittävää silloin, kun TV7 jumalan tahtoi, se perustetaan. Aivan. Ja nyt viime, heil... hel... tai siis nyt, äh, viime kuukaudessa, eli heinäkuussa. Ihan samanarvoinen näkymä mä tiedän, että se tuli Jumalalta. Meidän täytyy tehdä parannus Suomessa. Aivan, aivan. Se on nimenomaan näky. Jumala voi puhua niin monella eri tavalla, mutta tärkeintä on se, että ihminen kuuntelee ja tottelee. Jos me ajatellaan sanaa Smaa, hebrean kielellä Smaa, se tarkoittaa, että ihminen kuuntelee ja on kuuliainen sille, mitä kuulee. Mm. Ja, ja sen takia tämä Smaa-sana on, on, on hyvin, hyvin merkityksellinen, merkityksellinen sana. Eli tämä, tämä soturijoukko, joka nousee, niin se on kasvanut vuosia, jopa vuosi vuosikymmeniä ollut Jumalan edessä, kätkössä, tutkinut sanaa, vahvistanut sitä koko sota-asua, vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa, niin kuin Efrailaiskirja 6 sanoo, sanan kautta sota asua on vahvistunut, he ovat oppineet seisomaan aloillaan, pitämään sen näyn, pitämään sitä näystä kiinni, palveleet jollakin pienellä paikalla, omalla paikallaan seurakunnassa ja he ovat olleet uskollisia siinä tehtävässä, mikä heille on annettu. Se on niin kuin Jumala ennen kaikkea odottaa sitä, että hänen omansa havaittaisiin uskollisiksi ja luotettaviksi. Se on niin kuin se Jumalalle kaikkein tärkeintä. Ja, ja, ja nyt kun tämä joukko, joukko nousee, niin tämä joukko on varustettu hengen lahjoilla. Hengen lahjoilla. Ja tämä joukko tietää, miss, missä on heidän palvelupaikkansa. Ja kun tämä. Viimeinen herätykseenkin tulee, niin tämä joukko lähtee liikkeelle määrätietoisesti korjaamaan sitä satoa. Joo. Joo, se on suuria asioita on edessäpäin aika lähelläkin. Kyllä, ja jos me ajatellaan vielä ilmestyskirjassa luvussa 14, kun täällä kerrotaan siitä ihmisen pojan muotoisesta, joka istuu pilvellä ja hänen kädessään on terävä sirppi ja Temppelistä tulee eräs toinen enkeli huutain suurella äänellä pilvellä istuvalla, lähetä sirppisiä leikkaa, sillä liikkuu aika on tullut ja maan elo on kypsynyt. Me eletään tätä aikaa, no me nytkin eletään aikaa, missä elonkorjuu on menolla nyt elokuussa, puimurit on jo pellolla, mutta kerran kun mä olin rukouksessa, mä taas olin hengessä ja olin pilvien yläpuolella ja mä näin sirpin ja se sirppi heitettiin maan päällä. Ja, ja tosiaan Herra Henki sanoi mulle silloin siinä hetkessä, että nyt on se aika, jolloin on aika ottaa koppi siitä sirpistä. Eli Jumalan sanaa tutkimalla, Jumalan hengelle herkistymällä ja profetaaliselle virtaukselle ja ilmestyksen hengelle avautumalla otetaan se sirppi vastaan, jotta päästään korjaamaan satoa. Kyllä. Kun se sadonkorjuun aika on alkamassa. Eikö se ole, niin kuin kaikensa niin kuin uskovilla pitäisi olla tiedossa se, että niin kuin sä aikaisemmin sanoit, Jumala ei tahdo, että kukaan joutuu kadotukseen. Ei, niin niin, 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 hänen tahtonsa kautta aikoja niin ihmiset pelastuisi. Ja eri aikana sitä pitää tehdä erilaisia asioita, mutta täytyy ottaa sitä ajasta vaari. Täällä on mielenkiintoinen, se on juuri näin. Täällä on mielenkiintoinen profetia Danielin kirjassa luvussa 12. Siihen aikaan nousee Miikael, se suuri enkeli Ruhtinas, joka seisoo sinun kansasi lasten suojana. Kun mä luen raamattua, jotkut lukee tätä ja sanota, että tämä on vain ja ainoastaan Israelin. Mutta kun mä luen raamattua, mä, mä luen, katson aina myöskin sanan syvyyteen. Ja sanan syvyydessä on myöskin hengellinen Israel. Ja se on oleva ahdistuksen aika jonka kaltaista ei ole ollut siitä saakka, kun kansoja on ollut, eli Herran päivä kun alkaa. Hamaan siihen aikaan asti, mutta siihen aikaan pelastetaan sinun kansasi kaikki, jotka kirjaan kirjoitetut ovat. Ja monet maan tomussa makaavista heräävät, toiset iankaikkiseen elämään, toiset häpeään ja iankaikkiseen kauhistukseen. Eli viisaat ja tyhmät neitsyöt heräävät. Ja taidolliset loistavat... Niin kuin taivaan vahvuus loistaa ja ne, jotka monta vanhurskauteen saattavat, niin kuin tähdet aina ja iankaikkisesti. Tässä puhutaan nimenomaan viimeisestä sadonkorjuusta. Ne, jotka monta vanhurskauteen saattavat, loistavat kuin tähdet aina ja iankaikkisesti. Voiko tuota kuitenkin ajatella, että koko tässä matkan varrella ne, jotka evankelioivat, tuovat ihmisiä Jeesukselle, niin ovat... Jollain tavalla, samanlaista Ehdottomasti, ehdottomasti. Aina, aina jo, kun on jo vuosisatojen ajan ne, jotka ovat tehneet tätä hengellistä työtä niin. ja totelleet Jumalaa, ja ovat saaneet Jumalalta näyn ja eläneet sen näyn mukaan, niin, niin heille tulee täysi, täysi ja Tavallaan alku. sitten, kun tässä asiassa voi olla kuka yksityinen tahansa, ja voi naapurille kertoa tai jossakin lähipiirissä tuoda, kertoo Jeesuksesta ja siitä, niistä, mitä hyvää Herra on tehnyt. Siitä se lähtee se herätys. Niin ajattele, kun monet voi ajatella, että en minä uskalla, että mulla on, on, introvertti luonne ja en minä uskalla puhua mitään tästä näin. Niin, mutta kun tätä työtä ei tarvikaan tehdä omalla voimallaan eikä edes omalla luonteellaan, vaan kun Jumalan voima vaikutus ja kun Jumalan tulikaste tulee ylle, niin pelokkaat opetuslapset, jotka olivat lukittujen ovien takana, Pietari astuu esiin ja julistaa avoimesti ja kolme tuota tulee uskoon. Pelokas Pietari, joka kielsi herransa kolme kertaa. Kolme kertaa ja vielä sanoi siellä vakuutti, että mä oon valmis menemään herra sun kanssa vaikka kuolemaan. Mm. Ei, silti hän kielsi, kielsi herransa. Ja tämän tähden, tämän tähden niin ei ole kysymys meistä, meidän luonteesta, ollaanko me heikkoja vai vahvoja. On kysymys siitä, kuinka paljon sijaa me annamme Herralle ja Herran hengen toiminnalle meidän kauttamme. Ja kuinka, kuinka tärkeänä pidämme sitä, että kun ihmin, joku, kuka tahansa ihminen, saa löytää Jeesuksen, mikä on se ikuisuus. Kyllä se on. Ja tällä Soturijoukolle, joka herää, on nimenomaan näky. Heillä on samanlainen luonne kuin Kristuksella. Heillä on todellinen hätä hukkuvista sieluista. Ja se on se äärettömän tärkeä asia, mitä ihmisellä luonnostaan ei ole. Se on Jumalan lahja, se on armoteko. Ja missä ajassa me nyt ollaan oltu? Me ollaan oltu synnytys tuskien ajassa tällä hetkellä. Monet uskovat, monet uskovat joutunut kärsiin paljon tänä aikana. Kaiken näköisiä kärsimyksiä. Ja jos joku on kärsinyt Kristuksen tähden, niin se on mahtavaa, koska uutta syntyy esiin. Mutta onko niin, että nyt tähän lopun aikana vainot lisääntyvät ja, ja, tavallaan kun vihollinen tietää, mikä on sen tulevaisuus, niin se koittaa tehdä vaikeaksi tämän Se raivoaa. Ev se raivoaa tällä hetkellä. Ja kun mä ajattelen täällä romalaiskirja 8.18, sillä minä päätän, että tämän nykyisen ajan kärsimykset eivät ole verrattavat siihen kirkkauteen, joka on ilmestyvä meihin. Sillä luomakunnan harras ikävöitsiminen odottaa Jumalan lasten ilmestymistä. Tämä on se Jumalan lasten ilmestymistä. Kun tämä viimeinen herätyksen henki tulee niin Jumalan lapset astuvat esiin erityisellä tavalla vielä viimeisen kerran. Sillä luomakunta on alistettu katoavaisuuden alle, ei omasta tahdostaan, vaan alistajan, kuitenkin toivon varaan. Koska itse luomakuntakin on tuleva vapautetuksi turmeluksen orjuudesta Jumalan lasten kirkkauden vapauteen. Tässä on nyt välissä vielä Herranpäivä, tulee ydinsotia, tämä maapallo tulee aika pitkälle turmeltumaan, se on turmeluksen orjuuden alla, mutta se tulee vapautumaan Jumalan lasten kirkkauden vapauteen ja se tulee näkyviin tuhatvuotisen valtakunnan aikana sitten erityisellä tavalla. Sillä me tiedämme, että koko luomakunta yhdessä huokaa ja on tuskissa hamaan tähän asti. Kerropa, miten, miten tuota, tavallinen katsoja, joka katsoo nyt tätä ohjelmaa, millä tavalla se voi suojautua Olet kyllä viitannut jo kysynpä hän nyt kuitenkin, mm. että, että tuota, rohkaisuksi heille kaikille, millä tavalla se <coughs> neuvot, että me voidaan säilyttää tasapaino ja rauha. Mä ajattelin, että ainoa keino näinä viimeisinä aikoina säilyttää tasapaino ja rauha on se, että on yhteys, elävä yhteys pyhään henkeen, joka asuu meissä koska hän on se turvakaupunki. Herran nimi on vahva torni, vanhuskas juoksee sinne ja saa avun. Eli, eli se, että me julistamme ääneen, Kristus on minun turvani, Kristus on minun suojani. Ja sitten me, me, meillä on aikaa hiljentyä, meillä on aikaa muodostaa elävä yhteys Jumalahien kanssa, joka vaikuttaa meissä Jumalan rauhaa, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi. Vain se, että meillä on elävä yhteys hänen kanssaan, niin se antaa rauhan. Jos me ajatellaan ihmisiä, joilla on käsittelemättömiä mielenlinnakkeita ja tunnelukkoja sydämessään, niin kun se tunnelukko laukee ja, ja, ihminen ahdistuu kovin, niin monta kertaa hän hakeutuu sellaiseen, sellaisen asian turviin, joka on aikaisemmin saanut aikaan sen, että hän pystyy niin kuin pääsemään siitä pelon vaikutuksesta ja siitä ahdistuksesta eroon. Alkoholi, porno, peliriippuvuus, elokuvat, netti, uppoutuu niihin. Nämä kaikki on pakopaikkoja. Kristus on paras pakopaikka meidän täytyy niinku irti sanoutua näistä asioista, jotta, jotka me, kun me sanaa ja rukoilemme, niin ne avautumaan ja sitten meidän täytyy irti sanoutua, niin vapautus alkaa tulla. Kyllä, jos on tietoista syntiä, niin siitä on kyllä tehtävä parannus. Ja jos, jos ei itse siihen pysty, siihen parannukseen on joku addiktio, riippuvuus, niin silloin on hyvä, hyvä mennä sielun hoitoon ja sielun hoidollisesti käsitellä niitä taustatekijöitä ja ja niitä juuria, koska Raamattu sanoo, että, et, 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 että Jeesus itse sanoo, että jokainen istutus, joka ei ole minun taivaalliseni isäni istuttama, on juurineen revittävä pois. Eli tämä viittaa juuri sellaisiin tekijöihin, mitkä on ehkä lapsuudessa tuonut pelkoa, on tuonut jotakin sellaista riippuvuutta, ihminen on voinut sairastua vahvuuteen, jotain vastaavaa, joka pitää hänen lihan mielensä siellä mielen linnakkeessa niin, että hän on viollisen manipuloinnin, kiusan ja auktoriteetin alla vielä, vaikka olisikin uskossa, vaikka henki olisikin vapaa. Ja, ja sen takia on niin, kuin niin tärkeää se, että, että on valmis purkamaan nämä mielenlinnakkeet. Eli mitä, mitä tapahtuu, kun tämä tulva tulee? Niin se uusi sisäinen ihminen, joka on rakennettu siellä salassa niin se tulee esiin, eli tulee pimeyden lasten ja valon lasten keskinäinen sota, se on mikä alkaa. Aivan. Näitä pimeyden lapsia on paljon, erilaisia okkultisteja, nyveitsissä olevia ihmisiä, saatanan palvoja, satanisteja, erilaisia moottoripyöräjengiä, nämä on kaikki näitä pimeyden lapsia. Ja ne on antanut koko elämänsä, saattanut antautua rikollisuudelle ja, ja, ja tuota, erilaisille synneille. Nyeitsissä on tänä päivänä ihmisiä, täällä Suomessakin, jotka käyttää sammakkomyrkkyä, lianimyrkkyä, ajahuoskaa, sammakkomyrkkyä, Pufo alvaariusta. se on sammakon päältä otetaan, se sammakko erittää semmoista myrkkyä ja, ja sitä kun ne nauttii jollakin tavalla, en ole perehtynyt asiaan, mutta ne saa voimakkaita demonisia hallusinaatioita. Mm. Ja tämä liittyy New Age. Niin Tämä on, on se pimeyden lasten armeija. Ja, ja, ne, ja, ja tässä tulee nimenomaan, kun tämä herätyksenkin alkaa, niin tämä pimeyden lasten armeija tulee voimakkaasti hyökkäämään valon lasten armeijaa vastaan. Joo, jos ajatellaan sitä, että mikä paine periaatteessa on seurakunnilla ja luterilaisenkin kirkolla Suomella. Ja nyt tuntuu, että jotkut ovat antaneet työkalalla periksi. Kyllä. Ja myöskin, kun tämä viimeinen herätys alkaa, niin tämä Pride-liike tulee voimakkaasti hyökkäämään niitä Jumalan, Jumalan sotilaita vastaan. Ne tulee voimakkaasti hyökkäämään. Siinä, siinä ei ole niin pienintäkään epäilystä, koska tätä kitkaa on nyt jo olemassa hyvin no, voimakkaasti. Se toinen aikakirja 7.14, joka lähtee siitä, jos minun kansani nöyrtyy. Nyt tämä on juuri vastakohta, se on ylpeys, se on Herra ylpeys. Viha. Kyllä, ja Herra vihaa. Kyllä, ja tuota, meidän, meidän täytyy nöyrtyä ja ottaa se sana niin kuin se on tarkoitettu. Kyllä. Ja ensimmäinen parannuksen askel tulee ehdottomasti olemaan se, että seurakunnan sisäisen ristiriidan ja uskovien välisen, välinen sisäinen ristiriita, sen pitää loppua. Mm. Että et uskovilla pitää olla yksi henki, yksi mieli. Et alkuseurakunta, ne kaikki rakastivat toisiaan, ja heille jos jollakin oli joku tarve, niin toiset piti huolta, ei siellä niin tapeltu keskenään, ja herätyksen henki sai sen aikaan, ja tulee saamaan nytkin juuri tämän aikaan, että niin ne, jotka panettelee ja tekee pilkkavideoita ja, ja, ja tota, valheellista, todistusta antavia videoita ja näin, niin miten on pakko loppua? Vaan teologi, teologisen opintojen tulkinta ilman pyhähengen voimallista ohjausta, siitä tulee vaan riitaa. Siitä tulee väkisinkin riitaa ja nythän me eletään sellaista aikaa juuri, että, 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 että niin teologisessa mielessä niin pyritään oppi standardi, standardisoimaan kaikilla puolella, mutta pyhähenki hän haluaa näyttää asioita, Eri näkökulmasta. Perustotuus esimerkiksi oppi vanhurskaudesta, niin, niin siinähän nyt ei ole eri vaihtoehtoja. Se on yksi ainoa totuus siitä, mutta asiaa voidaan puhua ja tarkastella monesta eri näkökulmasta aina. Joo. Joo. Ja siinä kun pääsee ihmisliha vähän pikkusen tekemään sinne sellaista sotkua. Kyllä, kyllä. Takokaa auran teränne miekoiksi ja vesurinne keihäksi. Tässä on mielenkiintoinen kohta. Heikko sanokoon, minä olen sankari. Tässä tulee juuri tämä, että Jumalan armeija, joka nousee, nämä soturit, jotka nousee, ne tuntevat oman asemansa Kristuksessa. Heikko sanokoon, minä olen sankari. Toin sanoen, tämä joukko on ollut koetusten tulessa. Heidät on murrettu erämaassa, Heiltä on riisuttu kaikki omavoimaisuus pois, kaikki se oma viisaus pois. Heidät on murrettu, tehty heikoiksi, he ovat kuolleet itselleen tälle maailmalle, tälle elämälle. He elävät vain Kristukselle. He sanovat hengessä, minä olen sankari. He sanovat lihassa, minä olen heikko, surkea, kurja. Ja tässä on juuri se, että he tuntevat tämän oman asemansa. Ja kun tämä suuri opetuskausi päättyy, niin nämä nousevat esiin Jumalan koko sota asussa ja, ja he tietävät olevansa sankareita, Kristuksen sankareita. Meillä on varsinaista ohjelmaaikaa aikaa nelisen minuuttia, että mit, mitä on sinulla sellaista tärkeää, miten haluat käyttää nyt tämä neljä minuuttia? Niin... Joo, eli äh, 40 minuuttia taitaa olla kuule, vielä. Ai 14 minuuttia? 14. Joo. Ei vielä ole kiinni. Kymmenen minuuttia se on loppu. Okei. Okay. Eli juuri tämä ajatus siitä, että tämä sankarijoukko nousee. Käykää avuksi, tulkaa kaikki kansakunnat joka taholta, he kokoontuvat sinne. Anna, Herra, sankarisi astua sinne alas. Eli tämä Kristuksen armeija ryhtyy taisteluun pimeyden voimia vastaan ja, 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 ja saa nimenomaan hengen lahjojen kautta valtuudet. Astua alas ihmisten mahdottomiin tilanteisiin ja voittaa heidän sielunsa ja pelastaa heidät tuonelan tuonelan pimeydestä. Eli, eli tämä on, on se ajatu, ajatus ja tämä asian ydin. Lähteköyt liikkeelle, hyökätköyt kansakunnat Joosafatin laaksoon, sillä siellä hän, eli Herra, istuu tuomitsemassa kaikkia pakanakansoja, joka taholta tulleita. Eli Herra itse on astunut alas siinä herätyksen hengen voimassa ja on valmis tuomitsemaan pakanakansoja, ja myöskin valmis ää, voittamaan sieluja omiensa kautta, kun tämä viimeinen hengenvuorotus tulee. Mä väitän, että Jeesus tulee ää, näkyvällä tavalla ilmestymään seurakunnan keskelle vielä. Että tulee sulhasena, sulhasena hakemaan morsiansa kotiin, ja morsiamen kotoa, niin kuin juutalaiseen häätraditioon kuuluu. Ja ilmestyskirjan ensimmäinen luku kertoo nimenomaan tästä, että tämä, ihmisen pojan muotoinen liikkuu näiden seitsemän kultaisen lampujalan keskellä. Ja, ja, ja sitä, kautta, sitä kautta, niin me tulemme näkemään Jeesuksen. Hän, hän tulee rohkaisemaan kansansa, hän tulee ilmestymään kanssa keskelle vielä. Lähettäkää sirppi, sillä sato on kypsynyt. Tulkaa polkemaan, sillä kurna on täynnä ja kurna-altaat ylitse, sillä heidän pahuutensa on suuri. Eli Sirppi viittaa ensisijaisesti ensin viljasadon korjuuteen, korjuuseen ja sitten sen jälkeen tämä on se ensimmäinen seitsemänvuotiskauden ensimmäinen kolme ja puoli vuotta viljasadon korjuu. Toinen kolme ja puoli vuotiskausi on viinisadon korjuu, jossa pakanat poljetaan niin kuin viinirypäleet ja juopuneet pakanat poljetaan. Ja, ja, ja sen takia, sen takia niin tämä ajatus siitä, että minä uskon siihen edelleen vakaasti, että seurakunta on täällä ensimmäisen kolme ja puolen jakson, vuoden jakson ajan. Tämä on sadonkorjuun aikaa kolme vuotta. Ja seurakunta otetaan tämän seitsemänvuotien jakson puolissa välissä pois ja sen jälkeen Antikristus hallitsee kolme ja puoli vuotta ja se on viinisadon korjuun aikaa kokonaisuudessa. Mä sanoin, katso väärin numerot, meillä on vielä 11 minuuttia Joo. aikaa tätä. Että Kiitos herralle. Joo, ja, ja tauta, nimenomaan tässä, kun puhut näistä sadon korjuusta, niin tässä kolmean puolen vuoden loppuosassakin ja, ja sitten sen jälkeenkin on vielä se viimeinen sadonkorjuu. Joo. Eli tota, kun seurakunta on otettu pois, niin, niin silloin on viinisadonkorjuu. Mutta mä väitän niin, että, että ö, niin kauan kun on sadonkorjuuta, niin kauan kun on tämä viimeinen seitsemänvuotiskausi, kausi, niin jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Aivan. Eli kysymys ei ole siitä, etteikö Jumala haluaisi pelastaa. Kysymys on siitä, haluaako ihminen antaa pelastaa itsensä. Joo. Et, et se onkin se, onkin se ja, ja tämä on se, että kun tulee tämä, tämä, puhutaan viinisadon korjuusta. Miksi puhutaan viinisadon korjuusta? Niin täällä esimerkiksi Jesajan kirjassa on kohta, jossa täällä sanotaan näin. Kuka tuolla tulee Edomista, tulipunaisissa vaatteissa Bosrasta, tuo puvultansa komea, joka uljaana astelee suuressa voimassaan. Minä joka puu vanhurskautta joka olen voimallinen auttamaan eli Jeesus miksi on punaa sinun puvussasi miksi ovat vaatteesi kuin viinikurnan polkian. Kurna minä poliin, minä yksinäni ei ketään kansojen joukosta ole minun kanssani. Minä poliin heidät vihassani, tallasi heidät kiivaudessani, niin että pirskui heidän vertansa vaatteilleni. Ja minä tahrasin koko pukuni, sillä koston päivä oli minun mielessäni ja minun lunastettujeni vuosi oli tullut. Eli tämä on tämä viinisadon korjuu. Eli pakanat hyökkää Israelia vastaan. Ja, ja, ja silloin tämä on se Harmakedonin sota, ja tässä tulee juuri, että, että se veri, sitä on verta niin paljon, että se uno, ulottuu hevosten kuolaimiin saakka, niin kuin ilmestyskirjassa sanotaan siellä jossakin, onko se luvussa 14. Eli, eli tota, tämä sadonkorjuu, mikä nyt tulee, niin se on viljasadonkorjuu, ja se kuvaa nimenomaan niitä, jotka tulevat pelastumaan. Tulee suuri sadonkorjuu, valtava maailmanlaajuinen sadonkorjuu vielä. On pakko mennä no. hiukan takaisin ja edelliskertoihin. me ollaan aikaisemminkin puhuttu tästä seitsemästä vuodesta. Ja, ja, ja kun Suomessakin on, on tuota hyvin uskova perustelluiksi sen, että ennen sitä seitsemän vuoden kautta Herran päivää on tempaus. Niin on. Niin vielä tässä, koska, koska, siitä on minulle tullut eniten palautteita, että, että tuota, <coughs> että pahaa näkemästä ei joudu uskovat. Aivan. Eli, eli tuota, jos, me, jos me ajatellaan tätä, mä haluan vielä tuoda tämän niin kuin vähän erilaisesta näkökulmasta tämän vastauksen sinulle, minkä mä sain kerran. Nimittäin Israelissa on sadonkorjuu kestää seitsemän kuukautta. Se alkaa Niisan kuussa ja päättyy Tisrikuuhun, eli seitsemänteen kuukauteen. Eli sadonkorjuu kestää seitsemän kuukautta. Nyt jos me verrataan Herran päivää kokonaan sadonkorjuun jaksoon, eli seitsemän vuoden ajan jaksoon. Niin se sadonkorjuu on jaettu niin, että ensimmäinen on ensi hedelmän sadonkorjuu, eli ohrasadonkorjuu. Ja se viittaa 144 000 ylösottoon. Minä uskon, että Herran päivän alussa otetaan ylös 144 000. Se on ensisato, koska niin kuin luin jo aikaisemmilla kerralla, niin tämä on ilmestyskerran 14.1-4 ensi hedelmä. Sitten seuraava sadonkorjuuvaihe on, on vehnäsadon ja hedelmäsadon korjuu, joka päättyy, joka tapahtuu ennen viikkojuhlaa, eli helluntaita. Ja tämä on sadonkorjuun kauden puoliväli. Eli se kolme ja puoli vuotta versus kolme ja puoli kuukautta. Ja, ja sitten jumalattomien sadonkorjuu eli viinisadonkorjuu tapahtuu tämän seitsemän kuun jakson loppuvaiheessa ja sitten tulee lehtimajan juhla. Tämmöisen ä, ilmestyksen Herra antoi mulle sanasta aikoinaan, että, että tämä viimeinen seitsemän vuoden sadonkorjuu, joka viittaa ihmisten sadonkorjuuseen, niin tätä korjuuta ja viidisadon korjuuta verrataan, että hän on suunnitellut sen tällä tavalla. Mä kehotan kaikkia ainakin tutkimaan, että voisiko tässä olla jotakin perää tässä ajatuksessa. Asian ydin ehkä on tämä. Onko seurakunta tällä hetkellä ylösotto valmis? Ei todellakaan. Kun me katsomme, mitä tapahtuu maailmassa, kaikki merkit viittaa siihen, että herranpäivä alkaa. Mm. Jos se oli herrasta, se, esimerkiksi se kello näkyy, että kello on 12, niin herranpäivä on alkamassa. Silloin se, se tarkoittaisi silloin sitä, että seurakunnan ylösotto pitäisi tapahtua ihan just nyt, ihan näinä aikoina. Ja minä odotankin sitä, että nyt tämä poikalapsi syntyy, ilmestyskirjan luku 12, tämä ensi hedelmä ylösotto tapahtuu ihan juuri näinä aikoina. Mutta sitten se, että tämän jälkeen kun tämä hengen vuodatus tulee, niin sitten alkaa seurakunnan, tämä sankarijoukko nousee, sadonkorjaajat nousee, alkaa suuri sadonkorjuun ajakausi, mutta ensin tulee puhdistus seurakuntaa Aivan. Aivan. Eli tämä on se asian ydin, onko seurakunta tällä hetkellä ylösotto valmis. Aivan. Minä en usko, että se on. Mutta ihan sellainen yleisempi tarkastelu, mitä tavalliselle ihmiselle on eroa siinä että tänä päivänä valmistautua, tuleeko se missä hetkessä tahansa, kun meidän pitää olla aina valmiina. Aina valmiina. Mistä me voidaan tietää, milloin me kuollaan. Niin. Niin. Aina, pitää, aina, pitää olla, aina pitää olla valmis ja, ja, ja sen takia tämä on erittäin tärkeä tärkeä tämä parannusteemana. Joo, joo. Erittäin tärkeä joo. koko aika, koska, koska ihminen saattaa luottaa siihen. Mä olen niin kuin kerran pelastettu niin aina pelastettu. Mä oon kerran tullut uskoon, niin, niin ei mulla ole hätää. Joo. Mitä mä elänkin, niin ei mulla hätää. Mutta mä en usko, että kerran pelastettu on aina pelastettu, enkä mä ole kalvinisti. Ja, ja sen takia mä uskon siihen, että mä olen kerran uudesti syntynyt ja tullut Jumalan lapseksi, niin sitten mun tulee niin kuin yksinkertaisesti varjella vaatteita, niin pitää ne puhtaana ja antaa Jeesuksen veren puhdistaa, täyttöä Jumalan hengellä ja elää puhdasta ja pyhää elämää Jumalan armon voimaan nuttamana. Ei pukea joka aamu se Jumalan sota-asu. Kyllä, se on nimenomaan sitä, että täyttyy pyhällä hengellä ja tiedostaa sen, että nyt kun Jumalan henki, mä täytyn Jumalan hengellä ja Jumalan henki ympäröi minut, niin minä olen silloin Jumalan hengen suojaama no. ja Jumalan henki, Henki silloin suojaa, suojaa minua. Joo. Ja sen takia tässä on nyt sitten, tämä on aika ratkaiseva asia, tämä, että lähteekö seurakunta Herran päivän alussa vai puolivälissä. Joo. Nimittäin minä uskon näin, että tämä oppi ja tämä opetus on saanut aikaan sen, että uskovat on tullut huolettomiksi. On tullut huolettomiksi. Ne, ne ajattelee, että ei meillä ole mitään hätää, meidät otetaan ja temmataan pois. Entä jos näin ei käykään? Siinä on sitten vielä sekin, että joku sanoo olevansa valmis, mutta ei ole. Aivan. Siis ei olekaan. Aivan. Ja sen takia minä uskon näin, niin kuin mä olen opettanut, että Jesaja 59.19, tämä Jumalan hengen vuodatus tulee uskovien keskelle ja Jumalan henki saa aikaan viimeisen herätyksen ensin uskovien kohdalla. Jumalan henki paljastaa, että elämmekö me aitoa uskovan elämää. ja Jumalan henki saa aikaan semmoisen parannuksen seurakunnan keskellä ja Jumalan henki vaikuttaa sen, että seurakunta valmistautuu ylösottoon varten ja morsian pukeutuu hääpukuun ja valmistautuu. Ja sen takia tämä prosessi tarvitaan vielä. Aivan. Ja nyt... Nyt jos koskaan, niin nyt pitää niinku tuoda sitä sanomaa, että meidän täytyy tehdä parannus, kyllä. koska ei se herätys tule niihin likaisiin astioihin. Meidän täytyy ymmärtää, että me ollaan syntinen. Kyllä, kyllä. Silloin jos ihminen elää jossakin, jossakin synnissä, niin silloin, silloin hänessä on se lihan mieli tullut esiin ja se syntisyys tullut esiin ja se, se on hänellä, hänen ja Jumalan välissä. Aivan. Mutta kun ihminen ihminen elää parannuksessa, niin henki kuolettaa lihaa ja, ja silloin henki ympäröi, silloin me olemme pukeutuneita Kristukseen näkyvällä tavalla. Meidän sanam, sanamme, meidän käytöksemme, meidän ilmeemme, eleemme, valintamme todistaa sen, että me olemme pukeutuneet Kristukseen. Aivan. Jeesus sanoi aikoinaan, että puheestasi, sanoistasi sinut julistetaan vanhurskaaksi. Aivan. Eli nyt tätä sanan miekkaa pitää käyttää lopun aikana hyvin vahvasti aseena. Ja hyvin varovasti nimittäin toisia uskovia vastaan. Että monet, monet nimenomaan sillä omalla miekallaan lyö niin kuin Pietari, Pietari, Malkukselta korvia irti, että, että on tärkeää, että me käytämme todella profetaalista sanan miekkaa Herran hengen ohjauksessa. Aivan. Juuri, juuri näin. Varovaisia sanojen, sanoissa, että juuri. ei mennä panettelemaan toisia uskovia ja, ja puhumaan pahaa ja antaa vääriä todistuksia. Raamatussa on paljon kohtia, että mikä sinä olet tuomitsemaan. Aivan. Ja tuomitkaa oikea tuomio. Mä joku on sanonut näin aina, että, että, tai jos joku sanoo, että meillä on oikeus tuomita, meillä on oikeus arvostaa, mä sanon, että aivan varmasti on, jos pystyt perustelemaan väittämäsi sanalla, mm. niin sitten sinulla varmasti on oikeus arvostella. Mm. Mutta jos et pysty perustelemaan sanalla sitä, mitä väität, ja sitä, mitä väität jonkun opetusta vääräksi, niin sinulla ei ole oikeutta silloin arvostella. Joo, kyllä. Joo. Tämä on mielenkiintoinen, ja tämä Joelin kirja vielä, vielä loppuu tässä niin kuin tähän Israelin valtavaan tulevaisuuteen täällä sanotaan näin, että sinä päivänä vuoret tihkuvat. Tämä on oikeastaan jakeesta 17. Ja tulette tietämään, että minä olen Herra teidän Jumalanne, joka asun Siionissa pyhällä vuorellani. Ja Jerusalem on oleva pyhä ja vieraat eivät enää kulje sen läpi. Yksi jakamaton Jerusalem ja siellä Israel tulee asumaan ja Israelissa ja Jerusalem on heidän pääkaupunkissa. Senä päivänä vuoret tihkuvat rypälemehua ja kukkulat vuotavat maitoa. Kaikissa Juudan puronotkoissa virtaa vettä ja Herran huoneesta juoksee lähde. Se kastelee akasia laakson. Ja Edom tulee autioksi erämaaksi väkivallan tähden, jota ne ovat tehneet Juudan lapsille, kun he ovat vuodattaneet vietonta verta heidän maassansa. Mutta juuda on oleva asuttu iankaikkisesti ja Jerusalem polvesta polveen. Ja minä julistan heidät puhtaiksi verivelasta, josta minä en ole heitä puhtaaksi julistanut. Ja Herra on asuva Siionissa. Kyllä, tästä tuota, niin kuin nähdään, <coughs> että hän hallitsee viime kädessä kaikkia. Ja kun katsotaan nyt näitä palestinalaisvaltioiden perustamisia ja muita tällaisia, ne on tiedetään,- että No, ainakin enintään hetkellisiä, ne ei ole kovin pitkiä. jos. Kyllä, kyllä se on nimenomaan, nimenomaan näin. Ja, ja, ja me tullaan näkemään, näkemään se, että nyt Israel joutuu koville, tosi koville nyt näinä aikoina. Mutta, mutta myöskin, mä väittäisin näin, että myöskin uskonnolliset uskovat joutuvat koville. Mm. Eli nyt tarvitaan todellakin se, että, että Erottaa aikaa Herralle, antaa täyttää itsensä pyhällä hengellä päivittäin, että se Jumalan pyhän Hengen antama suoja ja turva. Että me koko sydän luovutetaan Herralle, että sinne ei jää näitä salalokeroita. Ja Jumalan henki haluaa mielellään näyttää, että olenko minä kuollut itselleni kaikilla elämän osa-alueilla. Hän haluaa näyttää sen. Ja, ja ihminen, joka rukoilee ja, ja ja herkistyy kuuntelemaan, kun ihminen hiljentyy Herra edessä, niin hiljentyessään ihminen pääsee yhteyteen alitajunnan kanssa. Ja, ja Jumalan henki asuu alitajunnassa, mm. sydämessä, eli alitajunnassa. Ja se viittaa siihen, että kun ihminen hiljentyy, niin sieltä hän alkaa pikkuhiljaa, pyhänkin alkaa nostamaan esiin sellaisia asioita, jotka ovat jotka ovat esteenä siinä Jumalan suhteessa. Joo, ja se on, se, on niin kuin se että joka päivä pitää olla tilit tasapainossa. Kyllä, ehdottomasti. Joo. Joo. Meillä on puoli minuuttia aikaa. Haluatko vielä jotain sanoa tässä? Rukoillaan tähän lopuksi Joo. oikein. Mä haluan rukoilla kaikkien katsojen puolesta ja meidän kaikkien puolesta. Ja mä pyydän Jeesuksen nimessä, että jos joku katsoja tässä ajattelikin, että ei, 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 minä uskon, uskon mieluummin siihen, että seurakunta temmataan nyt ennen, ennen Herran päivää ja alussa niin, niin kiitos herra Jeesus siitä että annat jokaisen mennä herra eteen ja kysellä. Joo, me ollaan nyt lopettamassa tässä ja ja tuota, 9 on meidän seuraava seuraavan kerran ja, ja aiheena on pedon merkki. Joo. Ja se on 9. lokakuuta. Ja me menemme musiikkiin, joka on apana ja Eerikaan tulkitsema ää, ää, Vain yksin Jeesus. Joo. Kiitos hyvät rakkaat katsojat tästä kahdesta tunnista ja näissä merkeissä menemme kohti syksyä ja tulkaa silloinkin mukaan. Kiitos. Aamen. Yksin Jeesus, hän mulle kyllin on. Saa hänen luonaan levon rauhaton. Kun luona ristin hiljaa rukoilleen, hän antaa kaiken mitä tarvitsee, kun luona ristin hiljaa rukoilen. Hän antaa kaiken nyt mitä tarvitsee, kuin virva tuuta.